Okei, onko Sveitsi-tappiosta päästy jo yli? Ollaanko? Okei, ollaan. Ei sillä ollut väliä. Nyt on nimittäin playoffia aika. Jääkiekko MM-kisoja 2026. Puoliväli erä Tsekkiin vastaan. Tää on kisastudio. Eiköhän me mennä semeihin tänään. Pitää uskoa meidän joukkueeseen, joka on ollut hyvä koko turnauksen. Mun tulosveto 4-2 Suomi. Tämän live-yhteistyökumppaneen toimii IHF. Oletteko tsekannut jo IHF Fantasy-appia? Siellä voi joka päivä kisojen ajan luoda teidän fantasy-jengin ja kilpailla palkinnoista. Mukana myös EC Esports sekä Logitech G, joka kuulokkeet mä oon käyttänyt pitkään mun sisällössä. Tällä hetkellä Logitechin nettisivuilla on Logitech G Plus tarjouksia jopa -40% ja Easy for Eki-koodilla -5% päälle. Mukana myös Power, jonka Scepter-sarjan PC:tä mäkin käytän, on ollut erittäin tyytyväinen. Messissä myös Red Bull, kyllä tiedät, Red Bull antaa siivet. Sekä HP Promotion, jota kautta mun mertsi pyörii. Siellä on esimerkiksi Eki T-paitoja ja kaikkea muuta. Mun mertsi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneen tarjoukset löydät tuolta deskistä. Pendon johdolla me mennään torille. No niin, nyt ne pelit alkaa. Mitä chatille kuuluu? Kamo! Hei, kiva nähdä teitä. Morjesta kaikille. Tsekki vastassa ja ihan sama miten lohkopelit on mennyt tähän asti. Lohkopelithän meni aika hyvin, mutta kunhan nyt voitetaan sitten loppupelit tässä sarjassa. Mitä mieltä te ootte? Hei, tulosveikkauksia tänään. Niin kuin mä sanoin tuossa introssa, mä sanoin itse 4-2. 4-2 Suomelle. En mä usko, että me helpolla päästään missään nimessä, mutta mä oletan, että me otetaan johto tänään. Kun me saadaan se eka maali, se on tärkeää. Me ollaan semmoisessa maalin 2 johossa lopussa. Ehkä Tsekki jotain loppurynnistystä laittaa, mutta me tehdään vika tyhjä. Siinä on mun oma veikkaus. Toivottavasti Suomi häviää. Melkein niin kuin bändille tulisi mieli laittaa. Siis jengi, ja sit mä laitan mun IG-story oikeasti. Mä laitoin katsotaan nyt, niin mä saan ihan kunnon statsit täältä teille sanottua. Mä laitoin mun IG-storyin kysely, että kumpi voittaa. Ja siellä on niinku 10% äänestänyt Tsekkiä. Haloo nyt, hei. Isänmaallisut vähän. No ei, pitää kyllä ja saakin olla vähän saa olla kriittinen, saa antaa, pitää olla objektiivinen. Ehkä Suomen kanssa on vähän semmonen, että pitää olla suomalaiset ja saakin olla suomalaiset. Kuinka vanha oot? Mä oon 27-vuotias. Onko tää se kuuluisa Gian Pesonen? Hei, nyt ei puhuta mistään Gian Pesosesta. Nyt on ihan eri mies täällä. Näkyykö peli? Ei näy kisastudioissa. Mun kisastudioissa ei valitettavasti näy peliä. Että. Pelkät reaktiot. Mä laitan tosta ajan aina samaa, missä peli menee. Ja chatinkaan reagoidaan kimpassa peleihin. Mä laitan pelejä aikaa kanssa. Mä sanon, kun kiekko tippuu, mä laitan kellon käyntiin ja sitten mä laitan chatin pois aina peliajaksi. Nyt chattikaa ja sitten spoilaile tästä mun ruudulta. Se pysyy siinä YouTubessa auki ja sitten haluatte sen. Panitko äänestyksen? IG-stories mulla. En mä nyt tänne laita mitään äänestystä. Hei, ei tähän peliin vielä. Se on se 90% äänestää Suomea. Kyllähän me ollaan ennakkosuosikkeja tähän matsiin. Suomilaiset siihen päälle ja kaikki, mutta mitä te niinku, kysytään näinpä, että mikä teidän mielestä, mikä teitä jännittää eniten tässä matsissa? Mitä sanotte? Onko Annunen, onko maalivahti, onko meidän avauspelaaminen? Onko Tseki hyökkäjä, Cervenka ihan sairas ollut aina? Mutta Tsekilläkin on aika ohut se hyökkäys. Ohut se joukkue. Annunen jännittää. Mä katon Viaplayta itse. Jännittää Suomen alku. Niin se on, eka maali on tärkeä. Playoff-hokis varsinkin, jos Tsekki tekee sen ensimmäisen, niin kyllä tästä peli saadaan niin sanotusti. Annunen jäänyt. Jengi ei kyllä yllättävän paljon Annunen on saanut runtua tuolla kommenteissa kaikkialla, mitä mä oon kattonut, että kun me ollaan päätetty meidän ykkösveska, mun mielestä Annunen on ollut ihan hyvä tämän turnauksen, ja Annusessa on ollut mitään vikaa, ei missään nimessä kaadettu Sveitsi-pelissä Annuseen, että Annunen on ollut joka pelissä ihan jees, tai ollut hyvä, ja Sveitsi-peli ehkä semmoinen keskiverto. Mutta kyllä. Hyppäät kuulemma benchiin, kun Norja voittaa kultaa. Ei ole tapahtumassa. Mutta mä oon torilla liven kanssa, jos Suomi voittaa kultaa. Sehän on luvattu jo. Nopea herttele. Ei ole tulossa. Onko Ekille kesälle suunnitelmia? Espanjaan mä oon lähdössä tossa itse asiassa 2 viikon päästä. 2-3 viikkoa. Juhannuksen lähet. Äijien kanssa tulee olemaan hauska. Siinä on käytännössä. Vähän varmaan mökkeilyä ja kylmä sisältöä teen vielä kesänkin ajan. Miksi jotkut kannattaa Tsekkiä? No älä multa kysy, tää on maapettureita.
Mihin Espanja? Benidormi. Kaikki Annusen päästävät maalit ollut piikkiä. Kaikki Annusen päästävät maalit ollut piikkiä. Siis Annusen piikkiä, mitä sä tarkoitat? Tuleeko Espanjasta kontsaa? Varmaan unelmablogiin vähän, mutta tosi vähän mä sieltä kuvailen. Miten Sveitsi-Ruotsi? Mitä luulet, että käy? Mä luulen, että Sveitsi voittaa 5-2. Mä luulen, että Sveitsi ottaa vakuuttavan voiton. Itelle Sveitsi on kannusuosikki mulle näihin kisoihin. Mun mielestä Sveitsi on niinku todella hyvä. Matin pallo on mun mielestä vähän floppi. Niin joo, on samaa mieltä kyllä. Kyllä niinku, varsinkin Kiekon kanssa niin eniten pitkiä tässä turnauksessa. Se voi olla livekin otettu huomioon. Että en ole vakuuttunut Granlundista. Ei ole mitään väliä, mitä tahansa turnauksessa tehnyt. Mikke on ollut ihan ok. Ei Mikke huono ollut missään nimessä. Mutta ehkä teojen valos joo. Mutta puolivälierä semi, finaali, niin näis kun Mikke suorittaa, niin so what? Sama kuin Barkov 7 pelissä 2 maalia, tänään jatkaa siitä. Miksi et ole pelaamassa tuolla? Sitä voit miettiä ihan itse. Tykkää vaan enemmän Ruotsista ja Tsekistä. Oh my god, siis ihan käsittämätöntä. Peliä ei näy kisastudiosta. Tää on varrea. Tälleen näkyy koko live. Pennasesta meemikädet taskussa. Mä palaan tähän kohta, koska tänään mä näen aivan käsittämättömän asian. Mutta palataan tähän ennen kuin toi peli on alkamassa. Pari minuuttia vielä, niin voidaan käydä tää läpi. Olisi huikeus USA tiputtaisi Kanada. Kyllä mä luulen, että yllätyksiä voi saada. Ei se ole mahdotonta, että Ruotsi voittaa Sveitsin kanssa, vaikka Sveitsi on ollut hyvä. Kyllä Ruotsi on parhaimmillaan tässä turnauksessa ollut eri omana. Ehkä mä luotan Ruotsin maalivahtipeliin kauheasti. Mutta Ruotsin junnut Stenberg, Björkki on ollut mun mielestä aika vakuuttavia. Jopa. Mutta Ruotsi on hävinnyt kaikki nuo tärkeät matsit tässä turnauksessa, paitsi se ratkaiseva Slovakia-peli sitten. Pokaalista näkee peli ihan skidisti. Oi. Niin, siitäkö heijasta? Onko tässä 5 jäsenyyttä, jos Pendolla kädet taskussa? Ei ole, koska... Okei, nyt käydään tää läpi. Nimeltä mä alustan tätä sen verran. Te tiedätte, että mä oon jokaisessa, tai nyt näissä viimeisissä liveissä niin sanonut aina, että mä voisin lyödä vaikka vetoa siitä, että Pendolla on kädet taskussa. Niin tänään nimeltä mainitsematon vedonlyöntifirma, niin niillä oli kohteena, että onko Pendolla kädet taskussa, kun se TV-kamera esittelee sen. Oli kohteena. Ja mulla saattaa tai ei saata olla pari euroa siinä kiinni. Siis ihan käsittämätöntä. Kuka katsoo mun livejä? Se on vedonlyöntikohteita. Oli 2 kerroin, että Pendolla on kädet taskussa. Ihan käsittämätöntä. Siis, okei, en nyt niinku millään tavalla mainosta vedonlyöntiä niinku tällä hetkellä ja näin, mutta koin, että se oli ilmasta rahaa, mutta katsotaan. Nythän me nähdään, kuinka vedonlyönti sitten epäonnistuu, kun silloin se näyttää jotain peukkuu siellä. Siinä oli 50 maksimibetti ja sai laittaa vaan 200 ensimmäistä saa ottaa sen betin. En mä nyt mainosta sitä firmaa, niin mä en sano. Mutta tämmönen oli tänään. Noniin, ja Pendo esittely. Mulla saattaa olla muutama euro kiinni siinä, että Pendolla on kädet taskussa. Mä en jaksa, että siitä on tehty joku. Noniin Pendo, kädet taskussa. Pendo, pidä ne siellä. Silloin, come on! Aivan ilmasta rahaa! Mä kestin, tosta oli siis joku nimeltä mainitsematon vedonlyöntiyhtiö tehnyt siis betsin tosta. Että Pendo on kädet taskussa. Mulla saattaa olla pari euroa kiinni siinä. Ai että. Oi vitsi. En ole ikinä saanut yhtä ilmasta rahaa oikeasti. Ihan käsittämätöntä. Toivon sulle joka pelissä, hei. Alright. En kuitenkaan suosittele kellekään vedonlyöntiä tällä ja näin, mutta siitä häviätte rahan, jos teette niin, mutta Pendo kädet taskussa, niin mä tykkään siitä betsistä. Alright. Mulla on minuutti eellä. Ei kai. Jos mä oon eellä, niin te voitte pausettaa live, hei. Te voitte pausettaa live ja laittaa samaan kohtaan. Eli joo.
Te voitte paussettaa live, jos mä menen edellä. Alright, toi oli ihan käsittämätön. No niin, mä laitan chatin pois. Mä laitan chatin takas erotauolla. Tai sit jos tulee power break. Tulee joku isompi breikki. Nyt full focus peliin, mä haluan spoilerit chatista. Noniin. Ja kiekko tippuu jäähän. N-Y-T. Nyt! Suomi vastaa Tsekki. Puolivälierä jääkiekko MM-kisoissa 2026. Sveitsi häviö on unohdettu. Nyt voitetaan loppupelit ja Pendon johdolla torille. Ihanaa. Vitsi, mulla tuli hyvä fiilis tosta Pendosta heti. Jes, ja hei, Vaakanainen oli laitettu Heinolan kanssa samaan pakkipariin. Siis oikeasti. Se oli erikoinen. Mun mielestä Jokiharju Heinola on ollut loistava pakkipari. Ehkä Jokiharju on ollut meidän toiseksi paras pakki kiekollisesti. Mun mielestä Heinolan jälkeen ja Lehtonen siinä kanssa, mutta ehkä sen takia sit Jokiharju ja toi Heinola on ehkä erotettukin, että saadaan sitten muistakin kentistä vähän kiekollisempi. Maybe. Siinä on näin mä oletan, että siinä on ajateltu. Tiedä sitten. Hieno Mikke ja Barkko. Löytää Heleniuks. Hieno! Mitä se hakee? Herra Jumala! Ei hakenut Shasha jalkojen välistä. Nyt oli käsittämätön. Ei se nyt yrittänyt jalkoja. Vitsi, jos Shasha olisi tehnyt maalin tosta, niin... Kämppä olisi räjähtänyt. Mä sytyin. Markko otti kyllä luulot pois heti. Se on pitkä. Siis ihan käsittämätön haku. Siis Tsekki on ollut erittäin, mitä mä oon katsonut Tsekkiä tässä turnauksessa, ne on ollut erittäin epätasaisia. Mielestäni niitä ykkönen on tosi hyvä. No sieltä tuli heti aika paikka. Mut Tsekillähän ei oo mitään NHL-starboja tässä joukkueessa. Servekka on niitä paras hyökkääjä. Yksi parhaista Euroopassa pelaavista pelaajista. Sitten Ronekki. No Ronekki on niinku niitten se ykkös NHL. Totta kai Tsekeissä olisi paljon pelaajia, jotka Euroopassa tekee tulosta. Kyllä meillä paperilla pitäisi olla selkeä etu tässä. Mutta täytyy nyt Tsekin eduksi sanoa se, että mä pidin sitä Tsekin lohkoa paljon kovempana alkusarjassa. Tsekki on pelannut Ruotsin, Kanadan. Norja pelasi aika hyviä matseja alkusarjassa, Slovakia. Tsekeillä on enemmän kovia pelejä alla. Jenkit oli ihan vitsi meitä vastaan niin kuin loppujen lopuksi, kun helposti se voitto tuli. Saatiin ilmaisia kaappeja ja sitten hävittiin Sveitsille. Että ei meitä nyt niin kuin ihan hirveästi ole testattu kuitenkaan. Vaikka tosi vakuuttavia me mun mielestä oltiin lohkossa. Noniin, toinen katko. Aika katteleva startti. Barkovil oli kyllä niin leijaton jalkojen välistä haku. Siis Näyttäkää uudestaan. Ja Barkov, oi. Siis ihan käsittämätön haku. Onko tapahtunut mitään? Molemmilla yksi maalipaikka. Oli hyvä koppi Annus ottoi. Barkov meinasi laittaa maali jalkojen välistä ekalla minuutilla.
No ei mene. Onko Oona kattonut kisoja? Oona tässä kattoo niitä ekoimatseja. Jenkki ja Saksa-peli Oona tässä kattoo, mutta ei se ole muita. Toivottavasti tänään kattoo. Pitää vähän kysellä muuten erätauolla, että muuten oikeasti kattoo. Että pitää etsiä uutta jos... No, en sano. Niin Mikko Lehtoseltakin hyvä peli tänään. Lehtonen oli meidän huonoin pelaaja. Puistolan lisäksi mun mielestä Sveitsiä vastaan. Lehtosen virheen siinä se peli ratkesi. Puistolan teki vaan ylipäätään semmosia pieniä virheitä koko ajan. Laita mikki lähemmäs. Ei, laita soundia siihen sun laitteeseen. Miksi mulla niin myöhässä aina? Jotkut sanoivat, että mä olin edellä. Nyt on rikkonasta peli. Riippuu vähän mistä katsot. Taisi Korpparilla 4-3, mutta kun Annunen pöntäsi 4-3. Niin ja Korpparilla olisi 4-0. Mikä teillä on Andusta vastaan? I don't understand. Niin, mä tuun myöhässä. Okei, noniin. Mut sit laitatte vaan, jos mä tuun edellä, niin tosiaan te voitte itse tubesta laittaa paussille tai manuaalisesti sitä aikaa. Eteenpäin te ette tietenkään mua saa. Hirveä mörkö tää tsekkiä 95. Mutta emme kyllä emme mitenkään kovaa tähän matsiin tullut. Jopa Tsekillä on ollut enemmän kiekollista kontrollia tähän alkuun. Tosi passiivisesti pelataan keskialueet. Ollaanko me vaihdettu full trappia tästä turnauksesta? Ei kai. Meillä oli musta hyvä aktiivinen keskialue tossa lohkossa. Ei nyt mitään jaloset trappia. Nyt on hyvän näköinen. Ja 4. Luukulle vaan. Hyvä haku. Vähän ikävä. Jopa vähän huono tuuri kävi. Jäi tsekkiläisen. Ja Anu se mailapeli. Tape to tape. Tsekkikin träppää. On kyllä, siis Sveitsiä ja Jenkkejä vasta, varsinkin siis Sveitsiä vasta oli tosi freshi se peli, kun... Oi, nyt on hyvän näköinen. Sveitsi karvaa. Pelin tempo pysyy paljon kovempana. Nyt tää on vähän ollut tää peli alkoi sitä, että molemmat vähän niinku trappää tossa noin. Molemmat lähtee hitaasti trappiin vastaan. Sitten on tullut näitä pitkiä tosi paljon. Hidas startti. Onko Pennasella iso aura? Pennasella on semmoinen... Ei Pennasella ole iso aura, mutta sillä on semmoinen omanlainen aura. Mä ehkä kuvailisin sitä eri sanalla. Divari Veskassa olisi sen 2-0 maali Sveitsiä vastaan. No. Se oli otettavissa kyllä, mutta... Ei se täysin helppoa ollut. Kyllä se hyvät paikat pääsi vetääkin. Onko häkis? Hyvä ohjuri. Barkov on tullut freesisti tähän. Pikku jalkojen välistä haku ja ohjuri vähän ohi. Ai että, kun vuosi Jokiharjusta. Keskusta kiinni vaan, just näin taklaukset päätyy. Hyvä Annun. Hyvin oli hallus. Vähän ikävä pomppu tuli siellä keskellä. Kuulitko, että Marnus tämän liigan finaali? Joo, en oo ihan kiveällä elänyt.
Tää on reaktio live, en mä selosta tota matsia mitenkään ihmeellisemmin. Tietenkin vähän pienesti, mutta suurimmalla osalla kuitenkin. Ketkä tätä kattoo, niin peli on auki. Siellä on ne selostajat sitä varten, että ne selostaa. Ootko kattonut NHL ennen kuin Toronto on ulkona? Mitä? Ootko kattonut NHL ennen kuin Toronto on ulkona? Aiku enää? Oon kattonut joo. En mä siis kokonaisia matseja ihan kauheasti. Ekoilla rundeilla mä jaksoin, mutta nyt on vähän jäänyt. Mulla ei ole kauhean kiinnostavia joukkueita siellä, mutta finaaliin pitää kyllä. Ärsyttää toi Bobby. Mikä Bobby? Eikä Bobby nyt alus mä en ole nähnyt mitään Bobilta. MP Taho tai Marner voittaa kupi. Marner. No ne on mulle vähän eri. Aholle mä toivoisin sitä, Marnerille mä en toivoisi sitä. Paljon oli Pendobetis kiinni. Paljon sinne pystyi laittaa. Alright. Pikku power break siihen. Ai niin, mä oon laittaa chatin power breakiksi. No ei se. Noniin. No niin, ja nyt mä toivon... Kato, ikävä pomppu. Päätykekkojen jälkeen pitää karva. Full paine vaan noista. Mä en halua nähdä niitä trappeja enää, mitä oli tuossa aikaisemmin. Mut Suomi on Pennasen aikaan pelannut sitä hybriditrappia, että välillä tullaan ja välillä ei. Yleisesti vähän aktiivisempaa. Siis mä sanon olympialaisista samaa, että ja Four Nationsissa kanssa, että mä oon tykännyt meidän keskialueen pelistä kiekottomana niin Pennasen alaisuudessa. Meillä on semmonen kiva hybridi siinä. Hyvä haku Manniselta. Manniseltakin mä ottaisin turnauksen parasta peliä. Edelleen Manninen on ollut mulle isoin pettymys. Manninen on kuitenkin tässä vajaa 10 vuotta ollut niinku ihan luottohevonen Suomelle. – 4-1 vedot Tsekille. Eka 7 minuuttia. Hyvä katko Matin pallot, terve. Kaatu omia aikoja. Pulju, isittain pulju. Hieno passi, terve! Ja just sanoin, että Mannisessa tarvitaan turnauksen paras peli ja siellä lepää. Mutta toi oli ihan isittaimin maali. Pulju veti ihan pikkukarvauksen ja passin siihen, niin terve. Oli hieno viimeistelykin kanssa. Kilve alle, veskarille pahi, mä tiedän. Tärkeä maali. Upea saada Manniselta onnistuminen. Ja oli kyllä puljult ihan jäätävä peli. Sanokaa nyt, että tää mies ei ansaitse NHL suutta paikkaa. Isolla riistolla sieltä ja millä löydöllä. Komea, upea maali. Menee maali! Pulju kieli pitkällä. Ihan täydellinen kuti kyllä. Tota ei Moniveska ota muuten kiinni poikkarista suoraan tonne kilpi alas. Alright, come on boys. Tää oli kyllä tärkeää tämän pelin kannalta. Tsekille huono, meille hyvä. Kertokaa muuten chattiin kanssa vähän sitä, jos Ruotsi-Sveitsi-pelissä tulee maaleja. Kiinnostaa. Mulla ei nyt sitä auki tässä samaan aikaan. Niin full focus tähän. Oli kyllä ihan super tärkeä uuni. Ja puistolla. Siinä, katon nyt mikä menetys taas. Siis noita on jotenkin puistolla tullut koko turnauksen. Ihan siis tommosia löysiä menetyksiä, löysiä syöttöjä. Vähän menee hukkaan niinku kakkoskäytön laiturina. Meidän muut ketjut on toiminut hyvin, niin en mä puistella mihinkään muuallekaan laittais. Mutta niin. Jenkkejä vastaan se pelasi parhaamman pelin. Mä en ole muuten tykännyt puistella pelistä tässä turnauksessa. Jenkkejä vastaan se oli hyvä. Niin kuin oli toi koko kakkonen. Eipä se Hämeen hokaa, kun se ekan pelin jälkeen, tai se USA-pelin jälkeen ihan hirveästi näyttää.
Mutta tää kenttä on. Tää nelonen, siis varmaan ollut meillä niinku yksi turnauksen parhaista nelosista. Hienoa. Nyt ollaan hyvin otettu ote tästä matsista. Hieno passi ja Björninen. Iso koppi. Hienoa. Häkis. Ei. Noniin, nyt me laitettiin vaihe ylemmäs. Se on yli. Loistavat pari vaihtoa. Ei kun, ai niin siellä on Kanada-USA nyt. Sori, mulla meni pelit sekaisin. Niin Kanada-USA on nyt. No niin, no anyway, kertokaa siitä tulosveikkauksesta. Katsotaan, tai tulosveikkauksesta, jos täällä tulee maaleja. 0-0 vielä. 10-3. Jenkeillä on 10 vetoa eka 10. Jaha, siellä on Jenkkien pakki ottanut vitosen. No ei ihme. Oh, sori, mulla on kello vähän edellä muuta. Katsotaan se oikeeseen. Nyt on Heleniuksella tilaa kutiin vaan. Hyvä haku. Pikkasen yli. Noniin, nyt on kello taas oikeassa. Ollaan kyllä jäätävä suosikki toi ekan maalin jälkeen. Kertoimis 1-2-7. Meidän voitolle. Tsekeillä 9. Käsisyöttö. Nelonen on meidän ykkönen. Siis nelonen ei edes millään tavalla jarrukenttä, kun ne saa oikeasti peliä tonne vastustajan päätyyn vielä. Meillä on niinku oikeasti pelaava nelonen. On Tsekille nyt ihan kakkoskorin jengi. Niin siis, ja fakta. Niin on Ruotsillakin siihen verrattuna mitä yleensä. Se kertoo aika paljon, että Stenberg ja Björi, jotka on pelannut hyvän turnauksen, mutta 18-vuotiaat äijät, niin kantaa Ruotsin maajoukkue. Ei se pitäisi olla niin. Lenkkeilyä lätkämokkena. No, kyllä se pelaaminen on aina. Mikä kysymys? Mutta mä oon kyllä tykännyt lenkeistä viime aikoina, täytyy sanoa. Nyt kun palautunut tuosta mun flunssasta, niin vieläkin ihan vähän pientä, mutta on viittinyt jo vetää. Niin 2 päivää putkea taas vetänyt pikku aamulenki. Mut kyllähän kyllä lätkä tai se itse pallo, ihan sama mikä pallopeli niin pelaaminen on hauskempaa kuin vaikka joku, mulle kuin joku peruskuntoilu. Alright. En mä nyt, mitä tästä siis Coloradolla ei ollut Makaria 2 peliä ja McKinnonkin loukkaantui kesken sarja. Mitä te haluatte, että mä sanon? Onnittelut. Voititte Colorado ilman 2 niitä parasta pelaajaa käytännössä. Tai jompikumpi oli sivussa niin kuin koko aika käytännössä ton sarjan. No niin, ollaan vedossa päästy edelleen. Hyvä haku kesken. Mä tykkäsin kyllä yrityksestä, vaikka oli vähän riski, meni ohi mun. Pelirohkeuden lavata. Tuo on pelimiehen ratkaisu laittaa avaus keskelle eikä vaan laitaa easy. Keskellähän se kiekko lätkäs avauksissa mun mielestä aina pitäisi laittaa, jos on mahdollista. Siitä on eniten tilaa lähteä rakentamaan. Laitureilla molemmat laidat auki. Kun laidassa sulla on vaan se yksi syöttösuunta, alas tai keskelle. Ja nyt oli hyvä ohjuri puistava. Keskeltä pääsee joka suunta. Mä en tiedä, otaks mä ton puistolla vaan mun silmätikussa, mutta mä jotenkin näen, että se voittaa näitä kaksin kamppailutkin ollenkaan. Sitten sillä on aina tommonen suora selkä ja jotenkin ei lähde.
Jotenkin lähde, en tiedä. No ja sit paina vaan. Ja 4. Meidän 4 pelaa kyllä isoja minuutteja, mutta niin pitääkin. Kattokaa taas 4 täällä päädyssä. Ne saa aina pelin tänne. Se täällä on hyviä suojaajia. Merellä ja Mäenalainen. Ei niiltä saa kiekkoa pois tuolla laidassa. Ja luukulle. Hyvä haku. Ja pakin pinchi. Nyt ollaan kyllä aivan pelin päällä. Tsekki on 5 minuuttia päässyt kiekon kanssa meidän alueelle kunnon. Nyt vähän aukesi. Mutta vaikka aukeaa toi viiva tolleen, niin ei se suoraan vedot pitäisi mennä sisään. Mutta tää on hyvä meille tsekki trappeja. Me ollaan parempi trappia vasta kuin painetta vastaan. Meillä oli vähän ongelmia sitä Sveitsiäkin vastaan välisen painajalla. No niin, meillä on ykkönen jäällä. Joo, et sekä tulee maks 1 äijä aina päätyä ja sit pudottaa heti trappi. Ei ne tuu, mulla on vaikea nähdä, että Tsekki voittaa tuolta takulta tätä peli. Meillä on kuitenkin sen verran taitavia äijä, jos meille niinku tilaa antaa liikaa. Käytetään se kyllä hyväksi ja otetaan toi kiekkokontrolli. Tietenkään tuota trappia kohtaa ei saa sit niinku ylihyökkää. Tsekki pääsee vastaan. Ja taas saadaan. Tää on kyllä ihanaa, että meillä ei ole niinku riippakiviketjuja. Joka ketju saa peliä tänne päätyä. Se oli koko turnauksen. Hienoa ja häkissä. Oliko Anton Lundell vai Barkov? Jompikumpi. Lundeli. Noni. Hei, nyt me jatketaan siitä, mitä se oli se lohko ennen Sveitsi-peliä. Nyt on ihan samaa dominanssia ollut. Hyvä Helenius, suoraviivainen. Se on NRS kato oppinut kiekko maalille, niin hyvin. Jos haluat maalille, niin jos haluat maaleen, mene maalille, jos olet pizzamet pizzeriaan. Tämä on isku! Se ei ole isku vyödalle! Se on isku maaliin! Ei Tsekki voi trappää meitä vastaan. Pelaa niin passiivisesti. Se on ajan kysymys, kun meidän hyökkäyksellä tehdään pönttöä. Naps! Puistella rikkaan miehen Nylander. On kyllä todella köyhä miehen. Suomen pitäisi enemmän seuraa kärkeä. Meinaatko sä peluttaa kärkikenttiä? Mun mielestä Suomella on ollut hyvä pelutus tämän turnauksen, ei siinä ole mitään. Hei, toi kello on ollut. Mitä ihmettä? Kauan toi kello on ollut tossa? Sori, kello on ihan nyt väärässä. Joo, ei kyllä nyt on niinku... Nyt on kyllä Tsekki niinku... nyt on paskat housussa rehellisesti. Mä en tiedä miten... Tsekkejä olisi pitää... Varsinkin toi noin passiivisesti, mitä ne puolustaa. Niitä olisi ollut pakko tehdä melkein se ensimmäinen. Hieno. Ja taas 4. 4 pelaa kyllä ihan jäätäviä minuutteja, mutta ei mua haittaa, kun ne saa peliä tänne. Antaa mennä vaan. Taas muuten jäi kello tuohon. Okei, mä kelaan tuota kelloa nyt siihen asti, että se osuu. Power breakki.
Jes, chatti näkyviin. Tulostaulu ja kello, nyt on kaikki väärin. Antakaa anteeksi tulosmiehelle. Jos olette ennen kattonut Kisastudioon, niin tiedätte, että tulosmiehellä on välillä voi olla vähän haastavaa näiden kanssa. Tolla Neron rosterissa niin ei yllätä, miten peli menee. Jep. Mutta me dominoidaan jopa vielä enemmän kuin mä ajattelin. Mä luulen oikeesti, että Sveitsi on vaan ihan perkeleen kova. Oikeesti. Aivan eri levelillä kuin Tsekki. Tsekki on niin passiivista lähtenyt. Iso kiitos. Pelaaja 22, iso kiitos 1 eurosta. Mä laitan mulla on noin alertit tuolla chatin takana, niin mä nostan ne vähän tuohon ylemmäs. Näin. Saanko sulta varvaskuvia? Olisin valmis maksamaan. Pitääkö tää OnlyFans? Huhhuh. Tuommoista ei ole kyllä mun mielestä ennen kysytty. Toi oli joku uusi juttu. Varvaskuvia. Ei mua haittais kyllä mun varvaskuvia myydä. Ei niinku mitä helvettiä. Jos joku siitä saa jotain irti, niin... Joo. Ryan Lindgren oli ottanut ulosajo. Joo, mä kattelin itse asiassa. Ei ollut Kanada iskenut YV:lle. Yllättävää jopa. Ja jatkuu. Ui, sori, jäi chattita. Noin. Näin. Joku kysyi videoista jotain, niin sunnuntai seuraava video. NHL Slapshottia. Hieno haltuotto Barkovilla. Onko häkissä mikki? Anna mennä. Hyvä haku. Sekin oma pakki esti vähän maaliva. Mä oon kyllä ollut jopa yllättynyt Ville Heinolasta tässä turnauksessa. Sehän on pelaaja, mitä ei tullut yhtään seurattua, kun se on ollut siellä AHL:ssä. AHL:ssä käytännössä pelannut kaikki minuuttiinsa, mitä AHL-lätkää mä nyt katon. Niin. On ollut kyllä loistava tässä turnauksessa. Mun mielestä Suomen meillä on kuitenkin siis Jokiharju, Matinpalo, Määttä, pelaa ihan legit minuutteja NHL:ssä. Niin Heinola on varsinkin kiekollisesti siis ollut meidän paras pakki. Heinolakin pitäisi ehkä päästä pois sieltä Winnipegin systeemistä. Sehän pyysi julkisesti vaihtoa, oliko tällä kaudella, mutta sitä ei kaupattu pois. Ai että kun Manin ei saa. Ja meillä on taas joku 4 äijää peli alla, yhtä tsekkiä vastaan. Ja taas tsekillä tulee varmaan 1 paine. Nyt tuli 2. Nyt tuli tsekki hyvin, mutta saatiin ylös hyvä. Ei mene sieltä ei saa mennä. Mäkin rupean huutaa Korpisalo maali, jos tuolta rupeaa mennä. Joo! Mitä 96? Haastaako Bobia? Anna Bobi takas vähän. Mut näissä kisoissa siis IHF-säännöillähän sä lähet aina boksiin, kun sä rupeat rähiseen erätä tai näillä katkoilla. Se on ehkä näissä se voisi olla kyllä näissä kansainvälisen jääkiekkoliiton-säännöissä, että saisi tapella. Se on semmonen, mikä puuttuu näistä. Eihän täällä ei saakaan mun mielestä tapella. Tuomarit tulee aina väliin. Miten, siis tää on just klassinen, että tsekkiä ei rupee rähisee ja molemmat lähtee jäähylle. Siis Bobi otti boksiin siitä, että se otti nyrkkiä vastaan. Perus. Aika harvoin noista niinku erätauko pelikatko kähinästä tulee vaan toiselle, ellei ole joku ihan selkeä. Ai Heinola on nyt UFA. Okei. Joo, toivottavasti se pääsisi ympäristöön, missä se voisi saada niinku roolia. Tai ainakin niinku mahdollisuuden. Kun Winnipegissä sitä ei oikein tullut.
Kyllä tappelusta pitäisi jäähy tulla, mutta totta kai. Mutta ei sitä saa ja tuomareiden aina pitäisi mun mielestä tulla väliin niihin. Sano NHL ihan prime 5, kun tulee tappeluita. Sitähän ne yleensä, no ei puolet yleensä, mutta sitähän yleensä tykkää katsoa. Taas toi Puistola. Siis kattokaa nyt sitä. Mulla on mun silmätikku. Joka Leijonan joukkue tarvii yhden silmätikun. Puistola on mun silmätikku. Mä en tykkää, miten se pelaa. Minuutti 10 erää jäljellä. Pulju tulee pikkuvoltilla. Anna Puljulle vauhtia. Ei. Hyvä pitkä. Me ollaan kyllä tosi hyvin voitettu kaksinkamppailut täällä päädystä ja koko erä. Taas saatiin paikka sen takia. Siis perusdumppi, voitetaan kaksinkamppailu, kiekko viivaa ja vaarallinen tontti. Ihan siis simppeleitä asioita. Nyt muuten aukesi vähän tilaa. Ei se nyt sieltä mene. Olipa Tsekin kasilta erikoinen ratkaisu. 30 sekkaa. Oho, tuo oli Barkkovit aika löysä tuolla kulmassa muuten. No, ei haittaa, ei kostautunut. 5, 4, 3, 2, 1. Alright, hei, eka erä, chatti, mitä mieltä? Aika kiva, siis hyvä erä. Celebrini teki 1-0. Okei, noniin. Celebrini paino. Siis ihan ei mulla mitään. 9,5/10 erä. Eka femmo olisi voinut olla parempi. Mulla ei ole mitään muuta kommentoitavaa tosta erästä. Joka ketju suoritti. Meidän avauspelaaminen oli loistavaa. Se on hyvä, että Tsekki on noin passiivinen. Hyvä meidän pakeille. Me ollaan trappia vastaan tultu koko turnaus aina alueelle. USA ja Sveitsi, kun tuli vähän päälle, niin meillä oli vähän vaikeampaa. Ei, mulla on niinku... Jos tää peli pelattaisiin 100 kertaa, niin me hävittäisiin tää ehkä kerran. Siltä tää niinku tuntuu pelillisesti. Tsekeillä oli siinä ekoilla minuuteilla yksi semmonen näennäinen maalipaikka, mutta ei niinku mitään muuta. Celebrini oli mun fantasy-tiimistä. Kapteeni tuplapisteellä. Hyvä, että paino lötöpönttö. Niin se pitääkin. Jengi huutaa hertteliä. Mä muuten menen kattoo, että mun vedonlyönti nyt, tai siitä tuli niinku rahat tilille. mun pennanen betsistä. Mä edelleen kestä, että se oli niinku betsi. Se on käsittämätöntä. Joo, siellä se on. Sairasta. Noniin, Hertel game. Chatin lemppari. Kyle Connor peli. Jengi taas trollaa tuolla Annunen Shrekki. Mikä tää Shrekki? Mä en tiedä, mistä tää Shrekki-juttu on tullut. Mä vannon oikeesti, jotkut kattoo peliä ja sitten tulee erätauolla tälle kattoo tota Hertteliä. Siis ihan varmasti tämmösiä on. 1/100 hävittäis. On saanut mulle miljoona kertaa tällä liian. Mut siis nyt tästä tilanteesta, 2-0 jos eka erän jälkeen. Mikä on meidän voittoprosentti tällä hetkellä, chatti? Oikeasti. Kyllä se on aika niinku 98% mun mielestä. Mut alright. Hertel. Aha, missä mun chatti on? Mennään nyt hetki. Pitää chatti saada. 95. Niin, just joku 95. Mut alright. Mitä mä nyt saan tästä? Yes. Eli NHL-pelaajan arvauspeli. Alright, tämähän on tuttu teille. Mutta mä selitän tää aina, jos te ette ole ennen nähnyt tätä. Tää on meidän erätaukavihde. Pelaajan siluetti ja sitten meidän pitää arvaa, kuka NHL-pelaaja on kysymyksessä. Alright? Ja sitten, no tää oli joku tosi pitkälle, että sanotaan vaikka Zegras, niin sitten tähän tulee niinku 8 eri juttua, että mitkä osuu oikein. Täällä on tiimi, konferenssi, joka meni nyt oikein. Vihreä aina meinaa, että menee oikein. Sitten pelipaikka, ikä, maa ja numero. Ja
ikä meni lähelle, ja alle. Eli tää on alle 25-vuotias, alle 46 numero, idän pelaaja ja Atlantin divisioona, koska ei ole metroni. Process of Elimination. Tää on muuten Cole Caulfield. Näyttää, nyt kun tuli toi, ei ollutkaan, okei. Okay. Niin no se ei ollut jenkki joo, no oli itse asiassa vähän tyhmä haku. Eikä oo ei oo sentteri eikä oikea laita. Vähän niinku jopa, no okei, okay, Nylander ei kyllä osu edes pelipaikkaan eikä ikään. Mitä sanoo chatti? Otetaan chatilta. Bowen Byram 100%. Okei, okay, no se osuu kyllä näihin meidän, mutta eikö Byramkin ole yli 25-vuotias? No ei itse asiassa, Byramkin on vaan 24. Miten se on tuntunut, että se on pelannut ikuisuuden NHL:ssä? Nyt oli loistava haku, oliko Joel, joka laittoi? Bowen Byram 100%. Hyvä haku oli. Me oltais varmaan päästy siihen, mutta siihen olisi kyllä mennyt muutama yritys. Noniin, sitten seuraava. Taas tämmönen niinku kunnon pitkäletti. Pasternak, maybe? No, ei mikään oikein. Eli nyt mennään länteen sitten, ei ollut idästä. Ei siis harvoin menee nälleen, että mikään ei olisi keltaisella. Kassu Kapanen. Onko Kassun noin tommoset kutrit? Kessel, näyttäisi kyllä tosi paljon Kessel. McTavish muuten. Niin onkin. Tää näyttää muuten todella paljon Mason McTavishilta. Joo, se oli toi oli loistava haku. Kuka laittoi McTavish? Näytti muuten ihan McTavishilta nyt kun sanoit noin hiukset just. Kuka pitää antaa kredittiä? Valide Place taisi laittaa ensimmäisenä. Sori, jos joku muu laittoi aikaisemmin. Se oli hyvä haku. Hyvä chatti, te ootte ihan liekäis. Ekoilla ollaan saatu nää. Noniin, ja sitten mä otan aina vastuun näistä ekoista. Nää ekat on hauskoissa se ykkösellä. Olisiko tää? No ei kyllä osaa. Niin on Niederreiter ehkä. Mä sanoin tämän viimeksikin, mutta silloin tommonen aika pitkä pää sillä tietyllä tapaa. Okei, taas meni ihan väärin. Eli alle 33-vuotias ja pelaaja idästä. Niin, voi olla joku miljoona pelaaja, mennään vaikka Adam Pelekkiin ihan randomilla. Aika monta hei! Itä-metro, pakki ja ikä täysin oikein. Terve! Eli me ollaan metron puolustajissa. Olisiko vaikka Slaavin? Eikö sekin ole aika 3-1? Vieläkin. Kato! Tämä saa varmaan itse. Eli Slaavin keltainen Carolina. Ja sitten ikä on eli hetkinen, entinen Carolinan pakki. Ei tää Brent Burns oo. DeAngelo. Toni DeAngelo. Phillistä. Islandersista. Eikö DeAngelo ole pelannut? Hetkinen. Siis eikö DeAngelo ole pelannut Carolinassa? Hetkinen. Drysdale. Eikö se ole Drysdale? Kuka se on se Phillin pakki, joka on pelannut Carolinassa? Nyt mä sekoitan johonkin. Siis kiekollinen raitin pakki, joka on pelannut Carolinassa. Kertokaa nyt mulle. Peace. Brett Peace. Noniin, sieltä se tuli. Loistava chatti. Seuraava. Ei, default-naamo ei mene vedetä. Toi on ton pelin niinku default-naama. Niissä ei ole mitään hauskaa, kun ei pääse arvaa ulkonäköön. Ihan niin kuin olisi nähnyt tämän pelaajakuva. Eikö niin? Persikko. Chatti oli kyllä hyvin hajulu. Kaikki laittoi piishejä chattiin. Hear me out. Mä näen vähän Anton Lundelia tossa. Ei ollut hear me out. Itä. Mut ihan niin, tää pelaajakuva näyttää siltä, että tän olisi nähnyt aikaisemmin. Tää on Metron pelaaja. Onko Sebbe Aho? Mä en tiedä, miksi mulla tuli jotakin suomalainen pelaaja mieleen. No niin, mutta siis se ei itse asiassa ollut suomalainen. Tästä sen näkee, että silleen vähän tyhmä. Eli 28-vuotias yli Metron pelaaja. Siis mä vannon, että mä oon nähnyt tämän pelaajan pelaajakuvan monta kertaa. Josep Vol tuli mieleen, mutta nyt ei osu kyllä divarikaa sitten. Eli me ollaan Metrossa. Olisiko joku Penssin? Letangi. Onko siellä vähän pidemmät hiukset? Okei, no pakki osu. Otetaan yksi vielä itse. Eli Itä-Metro pakki ja sitten alle 39-vuotias, mutta yli 28. Ei ole Kanada eikä Suomi. Olisiko nyt se, ei se voi olla Slaavin, kun se on Carolina otettu. Me ollaan Suomi testattu. Columbus.
Verenskillä me nähdään, onko se jenkki. Olisiko siinä? Verenski. Aika hyvä. Mutta ei ole jenkki. Ei ole jenkki, kanukki eikä suomalainen. Tää on muuten ruotsalainen pakki. Erittäin todennäköisesti. Ehkä joku Metron ruotsalaisia pakkeja, chatti. Mitä sanotte? Tai ei ole Keanu Kanukki tai USA, sanotaan näin. Niin, voi olla venäläinenkin muuten. Voi olla venäläinenkin. Ei ole Daalin pelaa Atlantin divi, tää on Metron divari. Michael Ventromi. Okei, nyt oli niin kova haku, että mun on pakko laittaa tää jostain ei oo edes tässä pelissä. No mä mietinkin, että nyt oli kuin semmonen niin kaukaa. Siegenthaler. Osuu kyllä. Jonas Siegenthaler, Devilsin pakki. No joo, no sehän se oli. Kyllä. Loistava haku. Mä en olisi kyllä päässyt Siegenthaleriin asti. En olisi päässyt. Kyllä chatissa on jotkut niinku aivan ihan ammattilaisia tässä pelissä. Okei, mut hei, chatti, me ollaan kimpas saatu kaikki tähän asti. Tää on ihan ollaanko ikinä vedetty erätaukoa ilman, että menee yhtään väärin? Tästä tuli mieleen joku Islandersin pelaaja. Casey Sisikas. Nyt oli sakujen haku. Mä oon yhden tämmösen saanut joskus. Ei. Tiedätkö, kun NRS näkee niitä pelaajakuvia, niin joskus sun jossain mielen, tiedätkö, tuolla perseessä voi löytyä joku tommonen. No mut kanukki oli. Ei oo pakki, ei oo. Otetaan nyt alusta joku haku. Katsotaan kuinka. Jos te tämän tiedätte, niin Devils-fanina enää tunnistaa. Joo, kyllä. Katsotaan. Marner. Me ollaan Kanadassa ja lännessä. Marner, mutta Marnerille ei ole noin isoa kaulaa. Mä kyllä ehkä vähän niinku hiuksista kuitenkin näen. Tääkin jotenkin vaikuttaa aika tutulta tyypiltä. Jonathan Taves. Enää Granlundi. Voisiko olla Mikke? Ehkä siinä on ihan vähän. Mikke ainakin pelaa lännässä, niin me saadaan enemmän dataa. Pacific Vesti. Okei, se oli Pacificin divisioonassa. No onko se Marner? Se oli kuitenkin kanukki. Ja hei, meillä oli tiedossa, että se oli kanukki. Mikke oli muuten turha arvaus. Hei, Marner oli hyvä haku, koska yli numero 93. Hei, tämän mä tiedän. 93, 94, 95, 96, 99 ja pelannut ennen Vegasissa. Kuka pelaaja on numero 94, yli 94 plus ja pelannut ennen Vegasissa? Siis, pelannut ennen Vegasissa. 95 plussa. Ei se kyllä mikään. Mikä on Patcheredin numero? Se oli 67. Ei tää Patchered ole. Mä oikein haluaisin katsoa chattia. Mä haluaisin tietää, saanko mä jotain itse. Vegas keltaisella. Nyt on niin spesifi. Yli 94 numero, joka on pelannut Vegasissa. Voisiko se olla joku 4? Mikä oli joku Novakin numero? Voisiko? Se mulla tuli nyt. Ei se toi maa menee väärin. Mitä chatti sanoo? Siis ennen pelannut Vegasissa. Ja Stone on nykyinen Vegasin pelaaja-chatti. Okei, chattikään ei tiedä. Eli tää on joku vähän vaikeampi sitten, selkeästi. Yli 93, joku Marsesoltti. Oliks Conn Smythe voittaja? Ei ollut Marsesoltti. Mut joo. Niin, Marsesoltti oli 81. Tää on joku vaikea nyt. Eiks Vegas ole Ekin lempijoukko? No ei todellakaan oo. Chatti, nyt joku löytää tän. Siis tää on siis ennen pelannut Vegasissa yli 93 numerolla. No okei, ton Passhali on heittänyt muutama tyyppi. Miten se kirjoitetaan? Braden Pascal. Ihan käsittämätön haku, hei. En olisi ikimaailmassa löytänyt. Onneksi mä oon ruvennut miettimään tota enempää. Mä mietin, että on niin spesifi. 93 plus pelannut ennen Vegasissa, että olisi voinut saada, mutta Braden Pascal ei olisi kyllä riittänyt. Mä katson nopeasti paljon erätaukoa jäljellä. Vahingossa peliä ei alkaa ennen kuin ollaan pelattu toi. Hei, mulla on tällä hetkinen kellot ja kaikki käynnissä. Katsotaan muuten tää kellot ja eräkin kuntoon sitten ennen seuraavaa katkoa. Näin. Jes, sit tosta resetti ja stoppi. Jes, ja sitten tästä toinen erä.
Näin. Easy. Ai 6 minuuttia. No niin, no meillä on hyvin aikaa. Voiko olla niin paljon mukaan? No chatti aina huutaa kanssa, kun erä on alussa. Niin mä oletan, että te olette nytkin karreulla. Ottinger vai Sveiman? Sveiman, mä otan omaa jengiä 100 kapsata. Anders Lee. Oisko? nyt on jotenkin Islanders-päivä. Tulee Islandersin pelaajia mieleen. Ei ollut lännen pelaaja. Tyler Myers. En mä tiedä, jotenkin mä mietin tommoista isoa päätä taas. Tai tommoista niinku... Tälläkin on jotenkin tosi spesifi tää. Ehkä on partaa vähän, kun toi toinen puoli on vähän isomman näköinen. Mitäs jengi Binningtoni heittää chatti. No joo, itse asiassa. On kyllä tosi binneri. On kyllä tosi paljon binneriä. Hyvä chatti, hyvä. Loistavaa. Mua vähän harmittaa, että mä en ite nähnyt tätä binneriä. Mutta oli kyllä siis tosi erotettava naama kyllä tuolla binnerillä. Kieltämättä. Hei, me ollaan jokainen saatu tällä erätaululla. Ei ole muuten, vaikka chatikaan tehdään kimpassa, niin ei ole selkeää, että saisi nimittäin jokasta. Okei, kukas täällä on kyseessä? Mikä se olisi tämmönen mun ensimmäinen haku? Mä näen vähän Roope Hintsiä tossa. Roope Hintz, oisko? Ei. Mulla on nyt ihan superhuonoina mun ekat haut ollut. Mun ekat haut ei ole napsunut. Mitä peli on? 2-0 Suomelle. Keltainen ikä ja pelinumero on lähellä. Joo, keltainen meinaa, että ollaan niinku 1-2 päässä. Tää on joku lyhyt. Jack Hughes. Ei oo Jack Hughes. Eikö Hughesilla vähän isompi letti? Mä voin kuitenkin laittaa sen, kun se pelaa idässä, niin me saadaan lisää dataa. Joo, no eipä mikään muu osunutkaan kuin toi Markku Kivi. Tää on idän pelaaja ja Atlantin pelaaja itse asiassa. Heitetäänkö joku Toronton pelaaja? Nylillä on vähän tommonen letti. Sillä on kyllä vähän pidempi flow. Noniin, mutta me saatiin aika paljon dataa. Miksi William Nylanderin maa on Kanada? Siis Hertelgame. Nyt, jos joku katsoo Hertelgamen tekijöistä tätä, niin nyt vähän valoja päällä, hei. William Nylander oikeasti. Mutta me saatiin tosi paljon dataa, eli kanadalainen. Voi Jeesus. Mulla tuli vähän paha mieli tosta Kanadasta. Yli 30-vuotias kanadalainen. Oven tippet tuli mieleen, mutta se pelaa metrossa. Oikea laita vielä, olisi ollut pelipaikkakin ja kaikki. Kukas tää on? Onko joku Buffalon pelaaja? Onko Taget Home? Ei, kun vitsi, se ei ole kanukki. Josh Anderson. Anderson on aika hyvä. Se ikä osuu ainakin Montrealista aika kivasti. Noniin. Vitsi te löydätte kyllä. Mutta mä en tiedä, mä jotenkin mietin liikaa. Välillä mun tulee mieleen, tiedätkö, jotain Josh Andersoneja tai tämmösiä. Tiedätkö, mutta mä mietin jotenkin liian tähtihevisti tätä peliä. Se on kuitenkin aika harvinaista, että tulee joku tähti. Noniin, otetaan sitten, jos peli jatkuu, niin mennään tonne. Mutta hei chatti, annetaan itsellemme pienet. Nyt oli aika kovaa tekemistä Herttelissä. Hyvä jätkä! Ei monta arvausta ei tarvinnut aina noihin. Ja jatkuu. Näin. Mä sanon taas, kun kiekko tippuu jäähän. Joo, chatti, nyt oli paras chatti Herttelissä. Siis ihan uskomaton. Eihän mä siitä arvasiks mä siitä yhtään. En mä tainnut. Kaikki tuli alun perin chatista. Siinä oli kyllä muutama. Binneriin varmasti olisi päästy, kun se oli veskari. Kun se olisi vaan tullut mieleen, koska se näytti kyllä aika paljon binneriltä. Sitten se Bairami olisi toinen semmoinen aika samanlainen. Josh Anderson oli kyllä, se oli hyvä. Ja te, jotka tiedätte Pascalia Vegasista ja mitä näitä, niin te olette sairaita äijä. Noniin, ja kiekko tippui nyt. Olipa jotenkin nopeasti, sori. Ei ehtinyt nyt yhtään countdowna. Ja sit mennään, toiseen erään. Jatketaanko samaa, mitä ensimmäisessä erässä? Mulla ei muuten ääniä nyt. Hei, selostajat tänne näin. Tulkaa tänne näin. Näin. Olisiko joskus 15.00 Herttel-live? Jengi ihan fiiliksissä. Haluuks jengi nää Herttel-live?
Ja kun mun mielestä siis, meillä on kuitenkin näitä kisastudioita vähän väliä, kun Suomella on mitä kisoja tai... En mä usko, että tälleen tulee näin usein, mitä näissä kisoissa on tullut jatkosena, niin kaikki lohkopelit. Mutta näitä tärkeimpiä Suomen pelejä mä nyt usein vedän kisastudiossa. Tää voi olla tämmönen kiva kisastudio-herkku aina. Jengi on kyllä ihan fiiliksistä serttelistä. Oi. Oh my god. Joo, tai mä siis manuaalisesti operoin mun kelloa, jos ette ole jo ymmärtänyt, niin se välillä mulla menee sekunnin pari. Noniin, nyt se on täsmälleen oikein. Yritän parhaani mukaan aina laittaa se oikein. Se ongelma on, että mä oon manuaalisesti, sit kun mä oon pysäyttänyt sen, niin mä en voi ottaa sitä enää takaspäin, eli mä uudestaan kirjoitan tota koodia tonne. Se Vegasin entisen ison numero, se katsoi moni varmasti AI. Niin, se on totta joo. Ja teillä on se etu siinä, että teillä on Google käytössä kanssa. Mä en googlettele. Eilen olisi tehnyt kyllä mielisen Toronto-pikin kohdalla. Ei heillä. Hyvä, tai ei eilen, kun siellä Sveitsin pelissä. Mitä ihmettä tällä tapaa? Nyt oli Annuselta iso. Nyt oli ihan käsittämättömän iso Annuselta. Ei päästetty tsekkiä peliin mukaan. Nyt fokus tähän peliin. Tsekki tuli me oltiin vähän nämä erät alut ollut muutenkin meillä vähän ehkä huonoita turnauksia. Nyt on muuten ihan keskellä. Ihan vapaan keskellä. Onneksi ei Tsekin pelaaja löytänyt. Oho. Ja toiseen suuntaan. Onko pulju? Ei veskaa eikö. No. Oli muuten vähän epävarma mailapeli. Barkov. Me ei kyllä paljon olla täällä omissa, kun tää Barkovin kenttä on jäällä muuta. Hieno. Nyt on Barkov Helenius. Anna mennä Barkov. Hieno syöttö Barkovilta. Ja Helenius. Onko Steven Stamkosin one-timer polvelta siellä? Vamos boys. 3-0. Eihän tässä nyt liikaa hei. Hän vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Se oli kyllä pelin kannalta. Se rupesi olemaan, se peli on paljon jäljellä, mutta nyt rupeaa olemaan aika lopun alku. Hieno passi Barkovilta. Ehkä Veska vähän jopa myöhään luki, koska Barkovhan kattoi syöttöä koko aika. Näki kyllä niin kaukaa, että Barkov oli syöttämässä. Mä vähän nyt mietin tota Veskarin lukua kyllä. Ois muista vähän pitänyt. Ei siis tosi vaikea. Mä vaan katsoin, kun Barkov katsoi koko ajan syöttöä. Vähän olisi voinut aavistaakin. Tietenkin pelimies osaa vetää semmosen no-lukkurikin tosta. Että ei siinä nyt ihan liikaa saa. Mutta oli kyllä kaunis. Oli kaunis maali. Meillä on kyllä siis, meillä on ihan jäätävä hyvä jengi. Tuokaa Kanada. Se tulee olemaan kyllä sairas matsi se meissä Kanada-peli. Siinä on kyllä se etu Sveitsillä, että Sveitsi voitti meidät lohkossa. Me ei saatu Sveitsiä ja Kanadaa pelaa vastakkain, vaan meidän pitää voittaa se Kanada. Mutta en mä tiedä, mikä teillä on fiilis. Mulla on ehkä vähän semmonen ajatus, että me saatettaisiin nähdä Sveitsi-Suomi-finaali. Revanssi siitä lohkopelistä. Kanada olisi kyllä siis olympialaisista semifinaali revanssi. Celebrinia vastaan siellä ja ai että Crosby. Crosby nyt ei pelannut meitä vastaan olympialaisissa, mutta kuitenkin. Nyt mä rupesin jo 3-0 jälkeen miettiä seuraavia kierroksia. Hieno haku. Luukulle vaan nyt. Siellä oli Lundell ihan auki. Mutta niin kuin Stanley Cup Playoffissa ollaan nähty konferenssifinaaleissa, 3-0 johto. Näitäkin voi kyllä sulaa. Terveiset Coloradolle vaan. Iso koppi. Annunen on ollut todella vakuuttava tänään. Hei. Huutakaa vaan se Annusen perään. Mulla on luottoa meidän Annusen.
Ei me veskari hävitä tätä. Saanko sun veskan mailla tuolla taustalla? Et saa. Siinä on Pekka Riten dibbari. Ehkä joskus voi olla joku giveaway juttu, mutta sit pitäisi olla kyllä aika villi giveaway. Sasha vähän leikittelee antaa nuorelle pojalle maali. Oli kyllä aivan teippi. Vieläkin jengi huutaa korpparimaaliin. Annunen voisi laittaa kannun meille ja jengi huutaa sit korpparimaaliin. Noniin, milloin tsekki avaa näytä? Onko pelannut näyttö kiinni? Tsekki on ollut lähtemässä kotiin ennen kuin peli alkoi. Meillä on kyllä tosi hyvä toi peruspaketti. Oho, mitä siellä painitaan? Herran jumala. Kättä väännettiin. Se on pitkä. Huono peli Annusta teillä. Se viimeisin. Niin, no, en mä nyt sanonut huono, mutta semmonen perus 6/10, tiiäks. Moni on niin huonoja, mutta sä oot niin hyvä tubettaja. Iso kiitos. Personal preferences. Kestä tykkää ja kestä ei. Ui. Mitä tekee tsekkiläinen? Siis lähtikö Juha-Matti Aaltosena maali edestä vielä maalin taakse? Nyt oli muuten erikoinen. Mitä ihmettä? Hieno Manniseltaa. Häkis. Ui. Hyvä Aku. Ehkä niinku pelin kannalta olisi toivonut, että tää olisi ollut pidempää tiukka, mutta kyllähän niinku voiton kannalta tietenkin toi ihan ideaali matsi ollut. Mitä? Niin me viime vuonna hävittiin puolivälierässä Jenkeille. Mä muistan viime vuonna, mun mielestä me oltiin pelillisesti paras joukkue Jenkkejä vastaan playoffeissa. Mä tiedän, että Sveitsiä vastaan meni jatkoajalle se finaali, mutta muistaakseni Sveitsi oli suht helisemässä sen finaali. Meillä oli sillä Jenkkejä vastaan niinku suht niinku paikoilta musta, niinku mitä mä muistelen, oli niinku suht tasasta. Hieno Heinola. Vitsi, Heinola ei kyllä ton kiekon kanssa, harvoin tekee virheet. Sveitsi-pelin lopussa oli yksi, mutta yleensä löytää kyllä aina lavan tai vapaan tilan, mihin se kiekon laittaa. Eikä jos Suomi voittaa, niin se on Torin live plus Hertel. Hertel live samalla kuin Torilla. Mä uskon, että se onnistuu, mutta Torin live kyllä. Mä tarvisin kyllä jonkun melkein kuvaa sille Torille. Vittiks? No joo, no, kyllä mä sitten joka tapauksessa menen sinne, mutta ehkä siellä on yksi vähän outo. Se saisi kyllä autenttisia fiiliksiä jengiltä. Se olisi kyllä aika hauska live jopa. Siitä ei kyllä tiedä, mitä siitä tulisi. Mennään lähteeseen. Ai saatana. Tehdään se meme uudestaan, se Torin-live, missä äijä on Suomi-lippu tälleen ilman paitaa. Mun pitää etsiä muuten mun Suomi-liput ja kaikki valmiiksi. Täällä mietitään toreja jo. Olis kyllä sairas live. Anna mennä, Markko. Hieno Heleniukselta. Mä kyllä, tää on loistava tää meidän ykkönen. Tätä on ilo katto. Ja Bobby Helenius. Olisiko illan toinen? Hieno haasto.
Ei, Tsekki on kyllä ihan hätää kärsimässä. Sieltä ei sentään uponnut. Oona kuva. Oona pitää vahtia skidiä, muuta ihan hyvä. Dangles sunkaan. Lähtisikö Dangles? Olet komea jääkiekko tubetta. Kiitos paljon hei. Kuinka hyvä Helenius on nykyään yllätti? Niin on se siis, se on kehittynyt siellä vuoden aikana Pohjois-Amerikassa kyllä. Mutta kyllä se näki jo kuinka paljon, tai niissä peleissä mitä Helenius pääsi pelaa NRistä tällä kaudella. Että. Kyllä se on ihan NHL-pelaaja nykypäivänä. Minun mielestäni. Komea on liian herkkä sana. Oi. Mun tulosveikkaus oli 4-2 Suomelle, mutta ei me kyllä kahdella voiteta tätä. Tää on paljon selkeämpi matsi tää. Siis USAlla vetoi hei 16, Kanadalla 21. Siellä on ollut suht tasainen peli. Marttonen on saanut jäähyn sukeltamisesta. Okei. Mitä siellä on tapahtunut? Celebrini tosiaan tehnyt johtomaali. Joo. Very interesting. Oliko Heinolla saanut pisteet maaleihin? Mua kiinnostaa vaan mun fantasy. Mulla oli Heinolla ja Barkko mun jengissä. Ei ollut se. Alright. Kuka Oona? Oona on minun tyttöystävä. Lapsen äiti. Puoliso. Tyttöystävä kuulostaa jotenkin. Se kuulostaa tosi nuorelta. Ei ole vaimo vielä. Joskus. Saanko Ahon paino? Et. Valitettavasti. Mä arvostan teidän yritystä kyllä joka ikisessä livessä. Avovaimo, niin. Se on varmaan se virallinen. Kuka laittaa live? Jumalauta. Live-huone häihin. No niin, lähtee ihan laukalle chatilla. Välillä pelaa hertteliä sinne. Antaa kisatunnelmia. Tehdään semmonen iShow Speed-mainen tiedätkö IRL-setappi? Tiedätkö kun silloin semmosia? Vai kai sen näet, kun niillä on semmosia huoneita. Niillä on semmonen niinku editori, joka laittaa huoneesta toiseen ja mikittää jengiä siellä. Ja se... Jumalauta. Oi. Olisi käsittämätöntä kontenttia. Avopuoliso, ei saa olettaa mitään. No ei jumalauta nyt. Ai sori, chatti pois. Totta, sori. Jäi power breakilta. Hyvä muikkari. Onko tää paras ketju, mitä Suomella on ollut Skoda-kapeessa? Mikke Shassa Konsta. No all time on aika kova heitto kyllä, mutta on hyvä. Sen mä oon sanonut, että ei mun mielestä Suomella ollut parempaa pelaajaa kuin Alexander Barkov ikinä kisoissa. Kyllä mulle Barkov menee itelle. Nyt on ihan prime Barkov. Kyllä toi Teemu yli menee mulle. Ei oo siis pienesti, mutta menee kuitenkin. Ihan erilaisia pelaajia kyllä silleen vaikea verrata. Hyvä haku. Kutia vaan. Miksi chat ei voi koko ajan päällä? Mä oon pitänyt sitä pois, kun peli on käynnissä, ettei spoilaa sit jengille, jos jotkut kattoo, tiiäksä, mua toisella näytöllä tai puhelimella siinä. Tiiäksä, jos jengillä tulee jäljessä, sit tulee maali ja chatti huutaa etukäteen, niin se on vähän ikävä. Kun tsekkiä jalkoihin, niin jo, jep. Nyt huomaa, kun mäkin olen ruvennut höpöttelemään enemmän, niin vähän vähemmän nyt ollut fokusta pelissä. Lisää vaan ykkönen. Ykkönen on kyllä tässä toisessa erässä päässyt joka kerta tänne tsekin päähän.
Helenius on ehkä vähän onks löysä on väärä sana? Heikko näissä no just Jokinen sanoi, siis noista kaksinkamppailuissa. Kulmaväännöissä. Se nyt ei olekaan se vahvuus, eikä tuu varmaan ikinä olemaankaan. Sen takia kentällä on 5 pelaajaa. Ja kentät pitää tehdä sillä, että siellä jotkut paikkaa toistensa heikkouksia ja toisinpäin. Barkov on kyllä siitä hieno pelaaja, että sä voit laittaa Barkovikaan oikeesti ihan kenet vaan. Siinä voi olla ihan full sniperi, siinä voi olla tommonen playmakeri kuin Mikke. Siinä voi olla toinen puolustava äijä, niin kuin silloin Reinhardti siellä. Reinhardti välillä siellä Floridassa. Ja ihan sama minkälainen pelaaja, niin toimii. Vähän eri dynamiikalla. Ja Puistola. Kato, kun se menettää kiekko. No nyt on kyllä 2 tsekkiä siinä, niin ei voi valittaakaan. Ei, kyllä se pääsi. Hyvä Puistolaa. Jotenkin aina kun Matin pallo heittää avauksen, niin musta tuntuu, että se menee pitkäksi. Jotenkin tämmönen mielikuva jäänyt tässä turnauksessa. Hienoa, ja painettavaa. Just näin. Ei lähetä perutteleva kyllä jotain 3. Oikein. Miksi antaa kaverille turhaa tilaa? Ei tsekkiä kyllä saa mitään. Mistä tuli jäähy? Hei! Tuomari hei! Mistä täällä on erotuomari tarkkailija? Oliko vähän Puljukin kattoo ihan ihmeessä. Oliko vähän kevyt vihellys jopa? Oliko vähän kevyt vihellys? Pitää nähdä uudestaan. Pendokin on niin ihmeessä, että ei olisi kädet taskussa. Ryntääminen. Anteeksi, missä tässä oli ryntääminen? Ja Puli joutuu vastaamaan. Ryntääminen on kyllä mielenkiintoinen. Hyökkääjä aivan siis sekasin tossa viivan päällä. Tuli viiva yli kuin C-junnu. Mielenkiintoinen boksi. No mut ei mitään. Alright. Sitten pitää tappaa. Meillä on kyllä AV ollut siis ihan loistava. Nyt on mulle tilaa. Ei mene siitä. Lähtee rehdin lämärillä. Aika... Ei ja toinen boksi. No niin. Halutaanko me päästä tsekki tähän peliin mukaan? Joo, ei mielellään aina ilmasta 5-3 kyllä vihulle. Mieti, jos Teuvo olisi loukkaantunut. Meillä olisi top 6 Mikke, Jossa, Konsta, Lenni, Lundell, Teuvo. Totta, niin Teuvo olisi... Joo, Teuvo Puistolan tilalla oli Puistola siellä Scratchissa. Se olisi kyllä sairas. Kieltämättä. Niin, perusmaali edus tommonen boksi. Kädet käy naamassa, niin toi on aina vihellettävissä. Niin kuin Jokinen sanoikin. Että... Holloway 2-0 Kanadalle. Okei, noniin. Nyt kyllä 5-3. Ketä meillä on täällä? Barkov on ihan oikea mies tähän tilanteeseen. Matin palo Vaakanainen. Tsekkiessä on oikein mitään aikaa tässä pelissä, mutta 5-3 kun annat, niin... Eikö tässä nyt pari isoa joudu Annunen ottaa?
Siis 5-3 jääkiekossa pitäisi kyllä olla niinku, sanotaan näet 3-4 maali. Niin paljon tilaa kentällä, jos osaat käyttää sitä. Noniin, eka purku. Ja Annunen. Mitä Annunen? Mä luulen, että Annunen lähti purkaa. Jätti vaan siihen niin. Oli vaan erikoinen. Oh. Niin, Rodekki. Tsekkiä se Starba. Päästettiin nyt ihan ilmaisilla bokseilla Tsekki mukaan tähän. Ei ollut mitään hätää tässä pelissä. Ei hätää. Toi on selkeä. Mä sanoin siis... Kyllä jos on laatu pelaaja 5v3, niin se on käytännössä aina häkissä. Mut toi on semmonen veto, siis täytyy sanoa, siis hyvät paikat pääsee vetämään one-timeri, mutta toi on semmonen veto, mikä vaan, siis 5-3, niin sun on niinku boksina annettava. Tota vetoa sä et voi ottaa tuolta, tota one-timeria sä et voi ottaa pois 5-3. Et toi vähän niinku aina menee veskan vastuulle. Ei missään nimessä ole helppo maali, ei niinku millään tavalla, mutta tota vetoa, ton vedon saa aina hyökkäävä jengi 5-3, jos ne haluaa. Joka kerta. Et silleen, että jos sanotaan näin, että mun joukkueessa pelataan 5-3, niin kyllä mä sanon ihan suoraan, että niinku, että antakaa, niinku, mieluummin antakaa noi vedot. Mieluummin tuolta, kuin se, että siitä maali edestä pääsee hakkaan. Nyt ei toista mielellä. Ja Horonekki taas, herran jumala nyt. 50, tää on muuten tärkeä tappaa nyt tää 50-sekkainen tästä näin. Tsekki voi saada vähän virtaa tästä näin. Roneko peli päällä nyt? Itseluottamus äskeisestä maalista. 25 sekkaa YVt. Tai aavet tapettavana. Ai että! Onneksi veti Kubali kohi kiekosta. Se oli aivan sama one-timeri kuin äsken. Nyt ei vaan lähtenyt. Noniin, 5 sekkaa aina aavet. Saadaanko peli tästä vielä? Hei, loistava. Tää oli tosi tärkeä tappaa tää jälkimmäinen boksi. Super tärkeä. 3-1. Jännä nähdä, saako Tsekki nyt virtaa tästä. Ollut aivan meidän siis erä ennen noita bokseja. Eihän Tsekillä ollut yhtään mitään tässä. Se ei mene Annuselle. Jep. Ai mikä virhe Tsekki pelaajalta, herran jumala. No niin, Pulju voisi laittaa toisen tehopisteen tänään. Olisiko rannettavaa siitä? Nyt on vähän... Tämä oli mielenkiintoinen Pulju. Mutta kiekko pysyy omissa, se on tärkeä. Nyt on hyvä painottaa. Ja Pulju, anna kutia vaan. Hyvä haku. Melkein löytyi Mannisen lapa. Oli täytyy sanoa, että toi miten Annunen otti äsken ton kiekon haltuun, oli vähän erikoinen, mutta ei siitä se enempää, ei kostautunut. Näytti, että vähän niin kuin puolivahingossa meni niin ohi siitä. Nyt on hyvä aikaa ykköskenttä jäällä. Tappaa tätä momentumia. Ei voi Servenkka päästä tosta ohi, haloo nyt. Se on pitkä. Se on pitkä se. Annuseen paska mailapeli. Joo, ei ole se vahvuus missään nimessä. En mä nyt sano paskaksi sitä, mutta semmonen niinku perus. Mä sanon tämän turnauksen perusteella, niin semmonen perus. Ei ole mikään vahvuus, mutta ei nyt mikään suora heikkouskaan.
Mitä mieltä Dallasin pelaajat ei tullut? No varmaan siellä on vaan niin paska. Mikkohan on aivan paskana, että se nyt on selkeä. Ja Hintsi oli loukkaantunut kans. Hintsi on loukis kans, niin eikä siinä. Heiskaset mä en tiedä, ehkä halus vaan lepoa. Pitkät kaudet takana, olympialaiset, playoffit, niin en mä syytä ketään, jos se ei tuu. Ja se on oma päätös. Jos haluat tulla pelaamaan näitä MM-kisoja, niin tuut niin, ja jos et, niin et. Jotkuthan ne ei halua tulla. Saatiinko YV? Noniin, korkea maila. Täällä puhutaan 4. Onko 4 minuutin YV? Nyt 4 yhteen ja siitä niinku Tsekin momentum poikki heti. Ois aika kova. Heiskanen oli loogis ylävartalon vamma. Niin Heiskaselläkin jotain. Joo, kyllä. Heiskanen olisi ollut kyllä ihan overkilli tähän jengiin meille. Joo, Kanada tosiaan johtaa 2-0. Holloway ei tehnyt Scheiflin syötöstä. Scheiflin 0+2. Scheiflin vähän nukkui noin alkukesät, mutta se on vähän heräily. Rasmus Ristolainen ei tuu ikin kisoihin. Niin, jotkut on semmosia, että ne ei tuu. En mä nyt silleen, siis onhan se fakta. Ei nää MM-kisat on varmasti joillekin silleen, että joitain ei vaan samalla lailla kiinnosta nää. Syystä tai toisesta. Ja on se fakta, että niinku noista Euroopan maista tullaan kyllä tosi hyvin yleisesti kisoihin. Suomi, Ruotsi, Tsekki. Niinku yleisesti tulee kyllä aika hyvin Sveitsi. Mutta niinku USA, Kanada, niin niistähän tulee aika huonosti sitten ne kaikki tähdet. Että siis eihän me tulla ikinä näkemään mitään Conor McDavidin MM-kisoissa. Eihän se tule ikinä. Tiiäks? Ei sitä kiinnosta tarpeeksi. Mä luulen, että se jossain vaiheessa, sit kun se saa olympiakulla, se tulee varmaan hakea 3 kullan kerhoa. Tuntuu, että tää on jenkeille vähän, tiiäks, niille isoille jenkkikanukeille, niin se on vähän niinku se 3 kullan hakeminen vaan tullut, tiiäks, tänne. Skoda Cuppiin. Noniin. Power play. 35% meidän YV tässä Eikö, come on, onks meillä Helenius otettu pois YVltä? Noniin, jes, tää on ollut parempi YV. Mä tykkään tästä. Joo, ja Jokinenkin tykkää. Come on, Jokinen. Siis vitsi. Mä fiilaan Jusa Jokista. Me ollaan kyllä Jokisen kanssa puhuttu koko ajan tästä. Tää on parempi tää lefti YV. Se pyörii vaan se mylly paremmin kuin on Mikke tuolla vasemmalla. Siinä on se laukasuhka joo, kun Helenius on siellä, mutta me saadaan tää kiekko liikkuu paremmin näillä lefteillä. Aukeaa enemmän tilaa. Tässä on eri dynamiikka. Ja pulju. Ja kun nyt me ei hukata sitä Barkkoviikaan tonne maali eteen, kun se on tuolla oikealla. Just näin, ja Heino. Hyvä kuti Heinolla. Kun se Barkko menee vähän hukkaan siellä maaliasta syyvällä. Kato, Puljulle loistava rooli. Ai sori, toi on taas toi chatti tossa. Pulju ykkösyyvä. Kyllä se on hyvä tuolle maali eteen. Vähän nyt Pulju olisi voinut paremmilla maskista Heinolan kudin kyllä. Ei Puljukaan mikään täydellinen maaliuspelaaja ole, mutta sillä on hyvä pituus sinne. Joku ei Pulju tuossa YV-pyörityksessä niin tarvii millään tavalla. Kun sulla on Barkovia, Granlundi, Heinola, Lundeli siellä. Lundelkin on vähän niinku käyttöroolissa vaan tossa. Niin Barkov kutia vaan. Hyvä haku. Ai. Unlaki hei. Unluko. Huono tuuri Heinola. Jusalta hyvä pointti taas. Heinolla välillä on pienessä tilassa ollut ongelmia tuossa viivan päällä, mutta yleisesti mun mielestä hän on kyllä ihan hyviä. Täytyy sanoa, että mä vähän nyt eri mieltä jopa Jusan kanssa. Kuin mä haukun Puljua? Milloin mä oon haukkunut Puljua? Pulju on ihan goatte. Yksi mun lemppareista. Missä mä haukuin Puljua? Ai se, että sillä ei tee tuossa meidän YV-pyörityksessä mitään. Haluatko sä, että Pulju pyörittää ennen Barkovia ja Granlundia tuota meidän YVtä? Right, kakkosyyvä. Tässä on ollut ehkä vaarallisesti toi Hämeenaho peto tässä kakkosyyvä. Sitten Bobi on ollut aina kyllä YVs hyvä tossa piikissä.
Anna mennä vaan. Hyvä haku. Mä tykkään, okei nyt osu suoraan eka, mutta mä tykkään, että Hämeenä lähtee vetää. Sillä on hyvä veto, se pitää käyttää. Yvel on tilaa. Sitten kun sä saat tilaa hyvällä kudilla tohon noin, niin sit sä lähdet kokeilemaan. Alright, tsekki sai tapettu. Nyt oli kyllä huono YV. Ei saatiinko yhtään vaarallista tonttia? Ei käytännössä. Raitin uhka täytyy olla ja Pulju haluaa varmaan näyttää. Niin eikö siis Pulju on hyvä siis maali eteen nimenomaan hyvä. Eihän silloin nyt ole väliä, ei sillä Raitin uhkalla ole väliä, kun Pulju on maali eessä. Et siellähän voi olla mikä kätisyys tahansa. Mun mielestä toi YV on parempi ton leftillä tuolla. Siis se Raitin uhkahan pitäisi olla siinä mikä paikalla, jos se on siinä. Mut sitä ollaan kokeiltu ja mun mielestä se ei ollut yhtä hyvä. Okei, nyt nähdään Kanada-pelin maaleja. Mitä siellä on tapahtunut? Ai saatana! Onks toi ihan kunnossa toi Kanadan pelaaja? Kuka oli toi Kanadan pelaaja, joka jäi keräilemään tonne tosta ulosajosta? Ai että oli hieno veto Celebriniltä. Herran jumala. Se oli kenkälaatikko. Holloway, vähän varkoja. Kuka ei tiedä, kuka oli se kanukki. Mä näen, kuka oli se kanukki, joka vedettiin tuolla. Siis jäi toi pelaaja, mistä Lindgren sai jenkeillä ulosajon, niin näytti siis aika pahalta. Pelaaja niinku ihan elettomena jäi sinne makaamaan jäähän. Oli vähän, tai ei ollut vähän, oli aika helvetin ikävän näköinen. Bouchardi, okei. Onko se ihan kunnossa? Lätkäskin unohtuu välillä, kun näet vaan kattoo niin paljon näitä pelejä. Vaikka usein ei tapahdukaan mitään, niin tää on kyllä helvetin vaarallinen laji. Hieno Annunen. Mut se vaan tietyllä tapaa kuuluu tähän. Mailoikiekko voi tulla suuhun. Se kaikista pahin on mun mielestä, kun luistimet käy paikoissa. Terät. Ne on aivan hirveitä. Jos ne käy lähellä kaulaa tai mitä ikinä. Se on mun mielestä niinku pahin. Sitten just kaikki laitataklaukset ja selästaklaukset. Ja tääkin laji on niin paljon sitä, että sä luotat niinku muihin pelaajat, että muut pelaajat niinku osaa pelaa fiksusti. Sen takia mua ärsyttää pelasi tuolla Divari 3, niin siellä oli kyllä muutama semmonen pelaaja, että niinku, hei herran jumala. Ei niinku mitään suojeluvaistoa muita tai itseänsä kohtaan. Ammattilastasolla sitä nyt onneksi näkee paljon vähemmän. Bouchard kunnossa, mutta joutuu menemään loppueräksi vaihtoon. Okei, mutta se on hyvä, että jos on nyt jo backiin, niin kertoo aika paljon. Suomi revanssi Kanadaa vastaan semeissä. Niin, olympialaiset joo. Mä oon 27. Just täytin, niin kuin 2 päivää sitten. Alright. No nyt sai tsekki painaa pois. Ei ole montaa kertaa saanut tässä pelissä. Ja 4. Toiseen suuntaan. Ei ole jalka. Se on pitkä. Nyt ei onneksi tsekki. Siis jos tsekki ei pääse YVlle, niin ei meillä ei mitään hätää tässä pelissä. Onnea. Kiitos. Myöhäisistä onnittelusta. Ei saa näyttää pelejä. Tulisi copyrightia ja bänniä kanavalle varmaan 5 sekunnissa. Pelottaako kun kaikki isot nimet kuolee 27-vuotiaana? No en ole ajatellut asiaa.
Ei pelota. Ei pelota, kun kysyy. Eikä koe, että olen niinku iso nimi. On nää myöhässä. Ei, no res. Syyttärit ne vaan on. Kiitos onnitteluista. No niin, annu se mailapeli. Hyvin lähtee ränni, paitsi ja tsekkipelaaja. Puolitoista minuuttia. Nyt ei, niin kuin viimeinen juttu, mitä me halutaan nyt on koppimaalit tsekille. Se on niin eri lähtee maalin päässä toi kolmanteen erään kuin 2 maalin päässä. Tai se nyt on selkeä. 2 maalin johto on paha. 2 maalin johtoasemassa se tuppaa käymään näin, jos alkaa löysäilemään. Voi käydä huonosti 2 maalin johdossa. Rupeaa löysäilemään. Se on korkea. Herttel erätauolla. Joo, kyllä. Se on selkeä. Fanit tulee ovesta läpi, jos ei pelaa Hertteli. Kuinka pitkä oot? Mä oon 188. No, ilman kenkiä. Se on mitattu joskus siis, 4 vuotta sitten. Jos mä en oo kasvanut, niin mä oon 188. Mä toivon, että mä en oo kutistunut. Tuskin on tapahtunut. Hei, kiitos on. Lämmittää sydäntä tällä jälkikäteen jengi onnittelee. Mukava katsoa peliä tosta pokaalin heijastuksesta. Kattooks joku oikeesti siitä? Siis mitä? Ei jumalauta. Jos te tosta näette jotain, niin ootte kyllä. Oi, mitä? What? Iso seteli. Iso seteli. Terve. Ekille pikku synttärilahja raha myöhässä. No siis, kelpaakö? Kiitos Etsaboi paljon 24 eurosta. Oh my god. Iso kiitos Etsaboille. Äijä laittanut ihan sikana seppoi viime aikoina. Kiitos. Ihana saada tämmöistä rakkautta. Tulee hyvä fiilis torstai iltapäivä. Oh my god. Laittaa sinun puistolla, hei. Vitsi onks muittenkin mielestä toi puistolla jotenkin ihan hemmetin löysä? Ei se voi olla vaan minä. Huhhuh. Jotenkin niinku superflegmaattinen kaikessa. 15 sekkaa erää jäljellä. Ja Annunen. Miten peli päättyisi, jos olisi tää Leijonen-jengi vastaan Olympiajengi? Mitä chatti sanois? Olympiajengi voittaisi 5-2. Siinä olisi mun veikka. Alright. Muistakaa, että Markku vei ollut Olympiajengissä. Hei, siis hyvä erä miinus se 1 AV. Oikeesti. Mun mielestä muuta ihan hyvä. Ja hei, kiitos vielä Hentsalle. Laitot sen verran. No mitä? Laittaa toisen vielä. Huhhuh. Ei ollut vaan kuin tämmön iso seteli. No Hentsalle ei näköjään ole kuin isoja seteleitä. Iso kiitos 12 eurosta. Paljon sä laitoit yhteensä? 36 euroa. Huhhuh. Iso kiitos. Siis vitsi. Tällä lievällä on tienannut, kun Pennolla oli kädet taskussa ja jengi laittaa ison seteliin. Kiitos. Hei. Vähän synttärirahaa. Hei, mennäänkö Hertteleen? Mutta ennen Hertteliä, niin mitä mieltä chatti-erästä? Pitää nyt toi erä jollain tavalla purkaa. Mun mielestä tosi samanlainen erä kuin ensimmäinen, että mun mielestä meillä ei ollut mitään hätää niin 5v5 pelissä missään vaiheessa. Meidän YV oli vähän pettymys. Jäähyillä annettiin tsekille, päästettiin peliin mukaan niin kuin tietyllä tapaa, mutta mun on vaikea nähdä, että jos me ei nyt ihan housuun paskota 3. erässä ja meillä pysyy me vaan pysytään pois boksista, että tossa nyt niinku millään tavalla mitään hätää. 7/10. Ai jengi sanoo 7/10. No joo, ehkä jäähyjen kannalta joo. Kyllä mä ite niinku dikkasin tosta erässä sillä että siinä on ollut mitään.
Noniin, hei, ei mitään. Tosta chatti näkyviin. Näin. Alright. Laitetaan siluetti tohon. Siluetti. Noniin. Siinä. Paljon voit pelnobet. 50 siihen sai laittaa. Mä laitoin maksimi, mitä siihen sai laittaa. Mun mielestä se oli niin varma. Ei mitään vedonlyöntipikkejä. Jos toi tulee seuraavissa peleissä, niin... Joo! Syllänny yli 40 No euroa oli Hentsa, pakko älä päästä. viitti. Iso kiitos 6 eurosta. Sä halusit vaan se yhden seponkin sieltä vielä. Äijä on liekeis. Iso kiitos, hei. Come on. Annetaanko Hentsälle yksi pieni täältä? Onko iso voima? Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin. Okei, nyt mä arvaan, kokeillaan vähän eri taktiikkaa nyt ensimmäisenä. Kokeillaan pari silleen, että mä laitan suoraan chatille. Katsotaan, saatteko te arvaa tästä siluetista. Saisiko chatti siluettiarvauksia? Siellä on Malkkini, Sarosta. Malkkini on aika hyvä. Mä menen Malkkinilla. No niin, nyt sanotaan 100% chatti. Mä en sanonut mitään. Otetaan yksi tämmönen. Mua kiinnostaa, miten tää menee, jos on 100% chatti. Ootteko te niinku samalla aaltopituudella? Suzuki, Malkkin, Binnington. Okei, katsotaan mitä jengi sanoo eniten. Jengi sanoo ihan eri. Mä sen verran autan, että jos on joku, jos ei voi osua näihin kategorioihin, niin sit mä en ota sitä. Eli, siellä joku sanoo Binningtoni. Ei se nyt sama voi olla uudestaan, mutta... Kato, oli veskari! No niin, chatti. Ootteko te hajulla? Centrali maalivahti. Alle 32-vuotias. Mä luulen, että veskareissa mä oon varmaan parhaimmillaan tässä pelissä. Mä kyllä aika hyvin tiedän noi veskarit. Lännen veskaria etsitään Centralista. Ei, Volli pelaa idässä. Ei oo Volli. Juuse. Se voi olla Juuse kyllä. Katsotaan, onko muuten Juuse Saros? Mutta ikä oli osunut. Se on varmaan 30-vuotias, mä oletan, koska tossa on keltaisella. No niin, chatti. Tarvitte lisää lännen veskareita. Ukko-Pekka Luukkonen on idästä. Ei osu. Hellebakki, no niin, jatketaan. Jatketaan chatin arvauksilla. Come on, chatti nyt. Come on, nyt chatti ei suorita. Ottingeri sanoo tämän chatista. Mä sanon sen verran, että Ottinger on kyllä vähän nuorempi. Thompson idästä. Dostalkin on... Eikö Anaheim ole Pacificin jengi? Ei ole Dostali. Wedgwoodi. Se voi olla Wedgwood tai Blackwoodi. Voidaan katsoa Colorado. Ei ole Coloradokaan veska. Come on chatti, teillä on 3 enää. Teillä on 3 enää nyt. Onko chatti ihan hukassa, kun mä en vähän ohjaa tätä laivaa? Herran jumala. Svei Lankinen. Ei ole suomalainen USA Kanukki. Tää on muuten... Hei, onko... Joku laittoi sen Dostali. Taitaa voi olla ruotsalainenkin. Gustafsson 100%. No niin, nyt tulee Gustafssonia paljon. Mä itse asiassa luulin, että tää olisi voinut olla. Okei, mielenkiintoista. No niin. Sitten jengi heittää Silovsia. Mutta ei osu. Ei osu, se on idäs. Söderblomia muutama. Ei ole ruotsalainen, hei. Ei ole venäläinen, kanadalainen, Suomi, USA, Kanada, Sveitsi. Nyt Veimelkkaa tulee nyt. Siinä näkee, että onko tää viimeinen jo? Ei kun teillä on 2 vielä. Come on, mä oon pettynyt chatti, jos te saatte. Veimelkka. Veimelkan lähetään. Karel Veimelkka. No niin, se oli. Hyvä. Alright. 7 uppos. Mutta noi maat kyllä otti aika paljon. Tosi hyvin laitatte eri maita. Niin no niin, sit mennään normisti taas. Eli, no kukas tää nyt voisi olla? Tää on jo tosi nuori kaveri tää. Olisiko joku ruuki? Olisiko jopa Frondeli? Siis Frondeli ei edes oo tossa. No kukas se on? Lafreniere oli muuten tossa. Lafreniere on aika hyvä. Alexis Lafreniere. Mut Kanukki on. Alle 24-vuotias. Mä tiesin, että tää on joku junnu. Näyttää siis niinku todella nuorelta kaverilta. Miten olisiko Selveger tuli jostain syystä mieleen tuolta ankoista? Olen Selveger. Aika hyvä. Päästiin Divariin ja Kanukki, mutta on vieläkin nuorempi kuin 22. Tää on siis aivan junnu. Eli eikä ole edes keltaisella. Siis tää on joku 18-19-vuotias. Siis jos niinku lännes pelaa.
Mitä se Kälkärin pakki, se Parekki? Se on alle 20-vuotias. Niin ja sori, se ei ollut pakki, eli toi oli aika tyhmä harvaus. Se on 18 tai 19-vuotias lännestä. Onko Celebriini jopa? Misa. Jengi laittaa Misaa chattiin. Michael Misa. No sehän se olikin. Montreal Canadiens franchise mode legenda NHL 25. Michael Misa. Nyt mentiin kyllä tosi nuoreen. Tosi nuoreen. Hei, onks tää tullut? Tuliks tää viimeksi? Oliks tää Bairami? Näyttää ihan samalta kuvalta. Ei ollut. Mut pakki ja Kanada. Ihan niinku tää kuva olis tullut. Mut lännestä. Okei, länsi pakki ja Kanada. No mennään vaikka siihen parhaampaan mahdolliseen. Kalle Makari. Ei ollut. Pacificin divisioonasta kanadalainen pakki. Ja aika lähellä ikää 27, eli 28 tai 29-vuotias todennäköisesti kanadalainen pakki Pacificista. Theodore tuli mieleen. Shii Theodore. Mä katsoin jo, että nyt osuu niin monta kyllä kategoriaa. Numerokin on lähellä 27. Ja Pacific. Mitä chatti sanoo? White Cloudy. Evan Bouchardikin sanoo chatti. Ei Bouchardia näytä täältä. No ei ole White Cloudikaan, kun meillä on Vegasi tässä. Nurse. Darnell Nurselle ei ole kyllä tämmösiä hiuksia. Ei ikinä. Nurse hiukset päässä. Ja mikä hikka mulle tuli yhtäkkiä, mitä ihmettä. Anteeksi, syö vettä. Keller. Tää on pakki, hei. Chatti pakki. Kanadalainen. 27-30-vuotias pakki. Yli numero 27. Pacificin divisioona. Nyt mun pitäisi taas löytää, tiiäksä? Nyt mun pitäisi löytää niitä nelosen grinderi esikuvaa. Jarkko Ruutu. Niin kanadalainen vielä. Tää ei oo kyllä mikään olympiajoukkojen pakki missään, niin mulla tuli taas ne mieleen. Vince Dunn heitti chatti. Danni on aika hyvä mutta ei Dannillakaan tommosia hiuksia. Seatlesta. Montuuri. Silloin tommoset hiukset. Ei mitään ihmettä. Noniin, Seattle. Kuka kattoo Seattle? Danni, Montuuri, Olesiak. Ei kai silloin tommosia hiuksia. Mä nyt laitan vaan kylmän viileesti näitä pakkoja. Miten se kirjoitetaan se Olesiakki? Olisiak. Haloo? Eikö se ole? What the fuck? Jamie Olesiak. Ei. Okei. Mitä? Viigari. Niin Viigari. Mackenzie. Mä aina Calgaryn pakki. Oli muuten ihan hullu Viigari tuolla tuolla. Calgaryssä. Ei oo, siis Viigar Utahi perkele. Mitä ei jumalauta. No niin, chatti, ei ollut Viigar ei ollut Viigar 100%. Okei, Seattlen pakkeja. Mulla tuli noin isot nimet tuolta, mutta eihän mä niinku... Mietitään nyt, saaks tän ball knowledgeilla? Seattlen pakit. Mulla vähän niinku tuli ne Danni, Montuur, Olesiak, jotka oli tossa niinku mielessä. Hetkinen. Larsson on ruotsalainen. Ketä kanukkeja siellä mukaan muita on? Tää voi olla oikeasti joku scratchi. Dirtsi! Joo, okei, no sieltä tuli. Dirtsihan on koko aika vaihdettavien pelaajan listoilla. Eiku Joshua Mahura. Siis miksi te... Siis sori, nyt tää oli mun hassi. Tää oli mun hassi. Mä menin nyt ihan Viigarin mukana tonne Utahiin. Siis miksi te veikkasitte Utahin pelaaja? Herran jumala. Joshua Mahura, en olisi ikinä saanut. Ei riittänyt. Ei riittänyt tohon. Mutta peli jatkuu kuulemma, niin katsotaan. Enkä mä myöhässä täällä. En oo. Peksi on studiossa. Oh my god. Mulla ei kyllä löytänyt. Mä en olisi löytänyt Mahuraa. Harmittaa vähemmän. Mä ajattelin, että olisi ollut semmonen, joka olisi tiennyt, kun näkee nimen, mutta...
Mahura 100. No nyt on Mahura 100%. Viikar 100% oli kyllä hauska. Jengi painaa Utahin pelaajaa tällä. Oi helvetti. Ja mä oon ihan mut mä otan kyllä sen verran omaan piikkiin, että mä en niinku lähtenyt yhtään siihen. Mut selkeästi Utahin ja Seattle menee jengillä vähän sekaisin. Onhan niillä samat värit. Tuo oli kyllä puolet chatista laittoi viikarin chat. Herran jumala. Ei siis saa, ei saa näyttää pelejä. Viaplay ja MTV on siis ostanut isolla rahalla lähetysoikeudet näihin peleihin, vaan Suomessa. Ei nekään saisi näyttää tubessa niinku, silleen, että voi niinku kaikkialta katsoa. IHF omistaa nämä oikeudet. Mä kysyin IHF:ltä, mulla on se IHF:n kanssa se fantasy-yhteistyö, että saako näyttää. Ei missään, ei saanut. Eihän tällä peli jatku, täällä on 4 minuuttia kellossa, mehän keretään vielä. Siis se ei ollut millään tavalla mahdollista. Semmonen oli niinku selvityksessä, että saatais niinku IHF:ltä semmonen pelaajan seuranta, tiiäksä. Et niillä on ne tagit laitteesta, että me saatais semmonen flappitaulu, jos liikkuu ne pelaajat. Se olisi ollut siisti. Se olisi ollut tosi siisti, mutta sekään ei sit onnistunut. Siis miettikää, sitäkään ei saanut laillisesti näyttää livessä. Että noissa on tiukat säännöt. Alright, hei, otetaan yksi nopeasti. Tossa oli 4 minuuttia. Eikin tutko katso Seattle Carolina Helsinkiin. Ei mulla ole lippui, mutta kyllä mä yritän sinne jollain tavalla päästä. Okei, nyt ollaan nopea. Mennään vaikka... Tuli Carolina jostain mieleen. Taylor Hall Carolinassa. Kuuma pelaaja ollut muuten playoffeissa. Erittäin kuuma. Oikein aika vanha. Kanada ja yli 30. No onko ja lännestä. Yli 35 onko Ryan O'Reilly jopa? Ryan O'Reilly. Ei kyllä näyttänyt ihan hirveästi O'Reillylta, mutta me päästään ainakin ikään ja tonne länteen. Tää on kyllä varmaan pakki jopa. Tyson Barry on kyllä lopettanut ja nyt mentiin vähän liian vanhaksi. Tuli vähän lännen. Se oli niinku lännen pakki, joka tuli mieleen. Joku lännen vanha kanukki. Mitä nyt ei niinku... Ja pakki. Musta tuntuu, että tää on pakki nimittäin. Pacificin divisioonasta. Ei tule jotenkin yhtään. Josi. Tää on kanadalainen, hei chatti. Kanadalainen. Ja niin voi olla Kemper kyllä. Joo, itse asiassa näyttää tosi paljon. Tää voi olla maalivahti. Darcy Kemper. No sehän on, no niin chatti. Tää oli ihan, olitte MVP nyt tässä. Mä olin jotenkin tosi varma, että se oli pakki. Herranjumala. Tossa kun mä rupesin miettimään yli 35 pelaajia kanadalaisia, siis niinku rupesin vaan miettimään pakkeja, niin ei ihan hirveästi tullut niinku just Pacificista mieleen. Kyllä nykypäivän NHL sä oot yli 35, niin sun pitää aika hyvä olla, että sä pelaat liigassa vielä. Yes sir. Tykätkää livestä, just näin. Oot paras, iso kiitos. Eka kerta kun mä arvasin. Oi! Kemper oli kyllä hyvä haku. Toi Kemper on tullut meillä aikaisemminkin. Mä en tiedä miksi mä rupesin miettimään pakkeja. Ehkä se bildi, se näytti jotenkin, hartiat oli niin isot, mä jotenkin ajattelin, että tää on pakki. Ei missään ei voi näyttää peliä. Jos joku näyttää, niin se tekee sen laittomasti. Ei sitä peliä saisi näyttää. Livessä. Mulla on varsinkin niin iso kanava, että sen näkisi heti, jos heti lähtisi VG, jos olisi täällä näin. Sieltä voi jotkut katsoa tuosta pokaalista. Oh my god. Joku poisti sun Wikipedia-page. Mitäs sä oot kirjoitellut sillä? Just näin, Ville. Hyvä tylyerä tähän näin. Et pääse enää Seattle Carolina peliin millään tavalla. Niin en mä tiedä, onko se saattaa olla loppuun myötä, mutta kyllä kyllä nyt aina jollain tavalla pääsee. Ai. Oisko Suomi-Sveitsi-finaali tänä vuonna ja torille? Hentsa jälleen kerran. Siis Hentsa on kärrännyt Seppoa ja Ismoa tää live. Pikku donatetaan sieltä 250, iso kiitos. Olisiko Suomi-Sveitsi finaali tänä vuonna? Siis mä haluaisin niitä, mikä olisi teidän unelmafinaali?
Oishan se nyt Suomi Siis mä halusin hiljentää sen siis Sveitsin kotiyleisö. Revanssilohkosta ja... Ai että. Mut se on paha se Kanada siinä semeissä. Voittamaton Andrews Wikipedia page. Ei kun niin sä laitoit sen kommentin. Joo. No helvetti. Suomi-Ruotsi. No joo. No Suomi-Ruotsi nyt olisi aina. Se on kyllä totta. Mut Sveitsin kotikin olisi hiljentää toi kotiyleisö. Ai että se olisi nättiä. Siinä on jotenkin mä rakastan urheilussa sitä, kun vierasjoukkue hiljentää kotiyleisö. Siinä on jotain niin kuin tosi hienoa. Suomen kerroin voittaa tää peli on 1-0-4. Siis oh my god. Mä sanon taas, kun kiekko tippuu, tää on nyt taas jotain. Meillä on ollut aina tää 3 nää erät. Noin, tippu. Loistavasti mennyt. Hei, loistavasti mennyt päivä. Jes, kiitos kun kysyt. Live on piristänyt päivää niinku suunnattomasti ja tää matsi vielä. Olisiko se, mä luulen, että, sori, mä nyt jinksaan aika pahasti, kun mä puhun jo semifinaalista, mutta me varmaan pelataan semifinaalisit lauantaina pelattaisi se aikaisempi matchup, eikö näin? Koska Sveitsin kotikisat, niin mä oletan, että niillä on se prime time, se iltaslotti siellä. Kaiken järjen mukaan. Mutta tietenkin peli pitää voittaa ensin. Okei, nyt tulee tsekki 2. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten me puretaan tämä paine. Tsekki on selkeästi aggressiivisempi. Mun mielestä meitä vastaan pitäisi aina karvata. Niin kuin jos mä olisin toisen joukkueen coachi. Ei se kiekollinen peli meidän pakelta nyt aina niin vakuuttava kuitenkaan ole. Hieno Mikke. Hakee rystyllä. Olisiko voinut vielä holdaa vähän tuonne maalin taakse? Jani Newman U20 Ruotsiin vastaan. No se oli kyllä sairas. Viku. Sitä tarvitaan enemmän. Joku voisi tehdä Sveitsiin vastaan sama. Olisiko Barkov? Ei se ikinä tekisi sitä. Sitten mä syttyisin. Se olisi saman tien mun top 3 pelaajassa, jos se tekisi. Anta sitten sitä ihan eri puolella. Ja Puistola. Siis ei voi olla totta toi Puistola. Siis ihan oikeesti. Taas niinku suht maalintekopaikalla Puistola eikä menettää vakiakoon. Silmätikku, perkele. Se mun 4-2 tulosveikkaus saattoi kyllä olla itse asiassa ihan ok. Mä en kyllä usko, että tsekki tekee enää. Ainoat paikat tosiaan sillä YVllä. Jos me ei boksi, mä sanon nyt näin, että jos me ei boksiin oteta, niin tsekki kyllä maali eteen. Yksi kuukausi maksaa 500 €. Oi, kun oli auki. Hyvä koppi Annoselta. No niin, kato, tsekki on paljon aggressiivisempi. Ja Hentsa voi jäseny. Laittaa 40 ennen kuin on liittynyt jäseneksi. Mä arvostan Hentsa. Iso kiitos. Come. Hei, nyt sen verran mä promoon jäsenkantsaakin, että nyt jatkossa rupeaa tulee jokaisesta tunnelmajaksosta aina pidennetty versio jäsenille. Se on semmoista matskua, mitä mä yleensä leikkasin pois meidän arjesta ja kaikkea tämmöistä. Niin mä jätän niitä tohon videolle. Jäsenille jatkossa sitten enemmän. Ja kerran kuukaudessa mä ajattelin ensi kuukaudesta kanssa rupea tekemään jäsenpelejä taas liveihin. Älä jinksaa. No mä rakastan jinksaamista. Se on mun mielestä helvetin hauskaa jotenkin. Se on hauskaa analysoida. Ja kun ei se oikeesti niinku, eihän se oikeesti mitään tee.
Siitä serveikka etu yläseen. Hei, turpa kiinni koira. Annun ei muuten yhtään nähnyt nyt. Näki Annun vaan kuuli, kun osui sinne päätypleksiin. Näki päästä. Okei, tsekki on tullut hei pelaa tähän erään pois. Mut ne pelaa paljon aktiivisemmin. Annunen pitää. Ei mene sieltä. Hei, 4 striimiä varmaan 100. Niin no joo, sä laitoit kyllä. Ne totta, oot oikeas. Äijä laittoi ihan, oot laittanut super paljon tässä just parin viikon aikaa. Nyt vasta jäsenneksi onko se on. Bossi elkeä tulee talo sisään. Alright. Mutta aika vaarallinen kuti tosta. Aloituksen jälkeen. Joo, totta. Lähetyksessä ei ole pelikelloa ollenkaan. No, ei haittaa. Ei mene. Iso koppe. Annunen on ollut hyvä tämän matsi. Sanokaa mitä sanotte. Eikö ollut maalissa? Jotenkin näytti mulle tosi paljon maalilta, mutta kai se oli rimas sitten. Nyt me ollaan helisemässä äijät. Hei, nyt pitää herätä. Mutta mä sanoin, siis meitä vastaan pitää pelaa aktiivisesti. Se ei sovi meille, jos vihu karvaa. Me ollaan paljon paremmin silloin, kun me päästään rauhassa rakentamaan. Just lähinnä meidän pakkeen takia. Se on ihan sama mikä MM-kisa olympialaista. Se on kaikkea samaa. Onneksi ei mennyt se veto kyllä. Oli maalinpeli tähän kohtaan, niin olisi ollut vähän ikävämpi keissi. Meillä on hyvä paikka nyt ykkönen jäällä. Pitäisi saada peli vaan se toiseen päin. Pitäisi saada pitkiä hyökkäyksiä tsekin päähän. Joutuu turhautumaan, ehkä joutuu ottaa boksiin. Eikä puolusteta koko aika. Paljon raikkaampaa hyökkää. Pysyy virtakin paremmin. Ja Puistola laittaa Jokiharjuun jaloille. Puistola voisi hiljentää, mutta ei Puistola maalia. Oho, miten tuli kärkikarvaajan läpi tsekki. Cervenka on ollut kyllä aivan yössä tämän pelin. Ei ole saanut mitään aikaa. Tää kyllä vähän häiritsee, että ei ole tuota kelloa näkyvissä. Näkeekö vaan Eki striimistä pelikello? Ja katko. Meni vuosi sitten laittanut Ekille DM viikessä eikä vieläkään vastannut. Ei helvetti. Joo, mulla on varmaan aika monen liikas, mulla menee tosi paljon ohi niitä. Alright, paljon tässä 13 minuuttia kellossa. Mitä mieltä, mikä MP-chatilla? Vähän suht huolestuttava erä-alku. Mutta. Siis luotto on silti 100%. Mutta kyllä me ei saada ruveta liikaa nyt peruuttelemaan tätä johtoa. Ehdottomasti pitää silti uskaltaa pelata. Miksi et ole koskaan Discord-viestejä mitään? Siis mä vastaan aina mun Discord. Siis jos Discord-serverille laitatte mulle jotain, niin mä vastaan niinku joka kerta. DM:iä välttämättä. Alright. Hyökkäyspää aloitus 3. kenttä. Myllyy vaan tänne.
Mistä pystyy joinamaan mun Discordiin? Se on tossa linkissä. Tosiaan, jos tosiaan julkiselle kanaville laittaa viestiä, niitä mä luen päivittäin, jos joku on laittanut. DM ei vaan samalla ole tullut luettua. Tietenkin niihinkin välillä lastaa. Vähän vähemmän. Alright. Olipa hyvä avaus, Ronegat, herran jumala. Taas tolpassa. Okei, nyt käy vähän hillokin jo. Ja toiseen suuntaan. Oisko pulju? Hieno haku. Siis Tsekillä 2 tolppaa viimeiseen 3 minuuttiin. Nyt on hyvän näköinen. Nyt on jo... Menikö mailla vai meniks vaan... Oliks vaan epäonnistunut veto? Mitä helvettiä? Mitä tossa tapahtui? Taisi olla vaan jännityksen piikki. Ei, olipa Jokiharjulta huono. Voi herran jumala nyt, fokus näihin avauksiin. Siis toi avaus, siis mua on ärsyttänyt Suomen maajoukkueessa oikeesti, aistanut eniten Suomen maajoukkueessa 15 vuotta meidän avauspelaaminen. Jossain niinku hetkessä korostuu vaan. Nyt pitää alkaa pelaa, jep. Aika heikko, jos aktiivisella karvauksella saa Suomen peli sekaisin. No mä en tiedä mitä te ootte mieltä, mutta kun mun mielestä se on aina, siis ihan sama mitä peliä Leijonat pelaa, se on aina noin. Kun ei Suomella ole, ihan sama ketä tuolla on, niin meillä ei ole tarpeeksi kiekollisia pakkeja, jotka pääsee tasaisesti noiden paineiden alta pois. Ajoittain kyllä. Ja vaikka olympialais Heiskanen, niin sehän nyt pääsee melkein joka kerta. Saa kiekon lapaa, mutta niinku, just niinku Määttä, Matinpalo, Jokiharju, semmosia hyviä perus OK kiekollisesti. Mutta just jos sä laitat painetta niille, niin ne käytännössä laittaa aina sen lindeli, ne laittaa aina sen simppelin ratkaisun vaikka laitaa. Tai laittaa hyökkäille semmoisen nopea avauksen. Ne ei osaa oikein luoda sitä tilaa, kusettaa niitä kärkikarvaajia, tiiäksä. Sen takia me ollaan vähän kuses noitte. Se on ihan eri vaikka, jos sä meet johonkin Kanadan jengiin ja siellä on vaikka best on best -turnauksia, sit siellä on Makari, Theodore, ketä ikinä. Kun ne kaikki osaa purkaa paineen niin tosi hyvin. Jenkeillä varsinkin, Hughes, Verenski, Faberi, Foxi ynnä muuta, ketä siellä nyt onkaan. Tuo oli hyvä parkku. Mutta se näkyy vähemmän näissä MM-kisapeleissä, koska ei kellään mullakaan niitä pakkeja. Tiedätkö? Paitsi jollain Sveitsillä saattaa olla Josi tai Bouchardi tuolla Kanadalla. Sekin tekee kyllä aika paljon virheitä kiekollisesti välillä, mutta kuitenkin. Ja no, se on muuten Torontonkin yksi iso ongelma ollut. Ei ole kiekollisia pakkeja. Olisiko kerran viikossa tunnin Herttelive? Jengi kyllä tykkää. Haluatko senkin lähteä? No jos Herttelillä on niinku aivan yleisövillitys, niin maybe, mutta en mä. Siis edelleen, mä sanoisin, että se on hyvä näihin. Näihin kisastudioihin nimenomaan. Oi sori, nyt mutta kello on, mitä 5 sekuntia mulla jäljessä. No ihan. Ollaan saatu pelikello takas tänne. Ja katko, nyt mä venaan tuohon 11. Jes. Tolpat on pelastanut Suomen takaiskulta. Jep, kyllä melkein voisi väittää, että Tsekki olisi 1 maalin voinut tähän erä-alkuun ansaita jopa. Mutta otetaan vastaan, hei. Otetaan vastaan. Edelleen pitäisi olla vähän enemmän kiekkokontrollia nyt. Uskalletaan pelata, ei lähdetä peruuttelemaan. Se on huonoin tilanne, mitä sä voit tehdä, johon sä lähdet peruuttelemaan liikaa. Varsinkin silloin, kun sä dominoit peliä. On niin dominoinut suurin osa peliä.
Turha lähteä peruuttelemaan. Oot kova äijä. Peppi Tuukkasaari, iso kiitos 250 sentin. Tänään tulee kehu, jotenkin niinku ihan käsittämätöntä. Iso kiitos Pepille. Kalo. Seppo ja Ismo tehnyt kyllä tehnyt duunia tänään. Se on pitkä. Pitkä kike. Mutta Annun on pelannut sentään hyvin. Joo, Annun on pelannut ihan hyvin. Mä kiinnitän huomioon tähän sun jälkimmäiseen kommenttiin. Sen verran, että se sun lempiruoka ja koettavaa Kööpenhaminassa on, että se on sun Mitä? Nyt en ymmärtänyt yhtään. Unsubaanista herttelillä kerran viikossa. Tää ruvetaan uhkailemalla, mulle ei saa mitään aikaa. Unsubaat, herranjumala. Noniin. Ja Lehtonen. Isolla one-timerilla. No nyt kaatui kyllä helposti, että varmasti vihellä tosta. Onneksi ei viheltänyt. Jes, ja Mäenalainen. Oisko ratkaisu? Hyvä haku. Hyvään paikkaan vielä. Olisin muuten itse vetänyt, jos olisin tuossa Mäenalaisen paikalla, niin olisin vetänyt aivan saman ratkaisu. Se oli vähän auki se kilpi alas siellä. Se oli hyvä haku Mäenalaiselta. Se on vaikea. Mä en tiedä menikö se ohi vai saako veskari vähän kilpeä väliin. Ei nyt ihan live-kuvasta ihan suoraan nähnyt. Mutta oli hyvä haku anyway. No, kun Tsekki saa paljon nopeammin riistoja meiltä kuin aikaisemmin. Vähän niin kuin jatkuvasti. Jokiharjulla on ollut kyllä ihan käsittämättömiä vaikeuksia tää erä. Yhdeksän minuuttia kellossa. Hyvä blokki. Hetkinen, mihin jäi? Jotenkin näyttää, että menee niinku yli. Älä Barkko menetä nyt. Maltti. No niin, avauspelaaminen. Maltti nyt kun tulee paine. Kattokaa tämä meidän pelaamista painealla. Nyt Jokiharju lapaa. Kiitos. No saatiin pois alueet. Se on jo puoli voittoa. Ui, mitä helvettiä. Tsekkipelaaja launas tuomari ihan täysin. Mutta joo, kyllä sen näkee siis Sveitsi-peli. Sveitsihän tuli ihan koko aika päälle. Kyllä se pelin tempokin oli ihan eri. Ja meillä oli vähän enemmän ongelmia. Nyt oli hyvä riisi. Mitä Lundellin näin paljon tilaa? Tsekillä vaihto kesken. Hyvä haku Lundellilta. Ja kutia vaan. Onko häkissä? Ei vitsi kun Lundell ei saanut haltuun. Lundell antoi aika paljon keppiä. Vähän saikädi jäähyy. 8 minuuttia. Näin se kello vaan menee. Tää on hyvä, että nyt ei tule katkoja. Nyt päästiin hienosti avattuun. Mut heti kun meillä oli vähän enemmän tilaa, katon. Saadaan syötöt lapa. Nyt on hyvä kiekkokontrolli ollut. Vähän pidempään. Ja Bobby syvä. Ja painettavaa. Nelonen on kyllä aivan loistava ketju tämmöiseen 2 maalin johtoon ja 8 minuuttia jäljellä. Mistä viheltää? Miksi viheltää? Korkea maila. Eikä se mikään jäähy ollut. Eikö Tsekeille jäähy? No niin. Onko pelipaketti? Tuli jäähy hyvä paikka. Ohoi! Onko mitään syytä muut, miksi Saros ei ole Ja näissä Hentsa, kisoissa? jälleen kerran sama mies. Oh my god. Come on, Hentsa. Onko mitään syytä, miksi Saros ei ole näissä kisoissa? Niin, no siis hyvä kysymys. Mä itse asiassa tiedän. Ehkä Saroskin haluu lepää. Olympialaisetkin takana. Halusi antaa
veskaripartnerille Nashville ykkösveskarin tonti. En mä tiedä. Onko se tehnyt mitään ilmoitusta siitä? Mistä sait noin kuulokkeet? Nämä on Logitech G Astro A50X kuulokkeet. Ihan Loksulta. Loksu on toiminut Ensen kautta mun kanavan sponsorina 5 vuotta. Mutta joo, siis hyvä. Siis kyllähän Saros oli iso näihin kisoihin totta kai. Mutta edelleen Annunen on ollut hyvä. Ei mitään syytä. Annusta ei ole mitään syytä roostaa niin paljon, mitä jengi on roostannut. Mutta ehkä se maalivahtipeli on aina semmoinen, että Suomen veskareita roostetaan. Sain ton saatanan kaasugrillin. Anteeksi? Milloin uusi video? Sunnuntai. Pelas heikon kauden, haluaa keskittyä ensi kauteen. Niin, ehkä just näin. Olympialaisissa Saros oli kyllä ihan olympialaisten parhaita kassareita. Ei missään nimessä. Maalivahtipeli ei ollut niinku maalivahtipeli oli meidän ehdoton vahvuus olympialaisissa. Tiputa nyt tuomari se kiekko. Noin. YV-häkki olisi kova sana. Anna mennä Mikki. Hyvä. Ja Barkov! Eikö mee? Mitä ei uppoa? Herran jumala. Siitä olisi voinut tehdä. Nyt on kyllä tilaa. Nyt on sekin paketti ihan levällä. Kutia vaan. Hyvä haku. Hienoa. Itse, mä tykkään, Mikki jotenkin sopii tosi hyvin tonne vasemmalle tuohon kiekolle. Mä tiedän, että ei se ole sama vetouhkaa kuin raitiäijällä, mutta se löytää tuolta niin, se pelaa niin hienolla maltilla, löytää niin hyvin noita passeja tuolta. Barkov vielä one-timeri. Barkov ei ole kyllä iso vetouhka tuolla oikealla. Se on ehkä, sen kanssa pitää ehkä elettävä tää YV kanssa. Meillä ei ole iso niin vetouhkia kummallakaan siivellä, Barkov tai Mikki. Ne on enemmän syöttelijöitä. Mutta siltä tää YV on ollut ihan hyvä. On kyllä paljon tilaa taas. Hyvä. Just näin, me tarvitaan vetoja. Mä tykkään, että joku tekee ratkaisuja. Mikki on 2 kertaa lähtenyt vetää tässä YV:llä, mä tykkään. Ekasta mennessä tulla maalikin. Mä tykkään tästä maltista. Hyvä haku. Nyt on paikat vähän sekaisin. Mikki eksynyt vasemmalle, Barkov eksynyt piikkiin. 15 sekkaa jäähy. Oli hyvä haku. Oli paljon hyvää aihioa YV:llä. Paljon hyvää aihioa, mutta ei uponnut. Siitä olisi pitänyt tehdä siitä ensimmäisestä Granlundin vedon jälkitilanteesta. Barkov sai aivan tuohon keskelle kiekko, siellä on Lundelkin irtopaloilla. Hyvin tsekin pelaajat uhrautu. Vaikka tietää, että Annunen on paljon parempi kuin esim. Bednar, niin siitä ei tule samanlaista fiilistä, että se voi laittaa koko joukkueen reppu selkään. Niin. Siis Annunen, täytyy sanoa, että Annunen silmätestiltä. Mä puhun paljon aina silmätesteistä veskareissa. Mä tykkään katsoa nyt veskareita, kuitenkin veskareita. Ei niinku vaikuta niin erikoiselta. Esimerkiksi Korppari niinku näyttää mulle silmällä paljon paremmalta maalivahdilta. Mutta senkin mä aina sanon, että silmätesti on ihan asia erikseen kuin se, mitä se kiekko oikeasti jää. Tiedätkö? Koska maailman paras veskari, mun mielestä kaikkien oikein paras veskari Dominik Hasek, niin siis jengihän nauraisi sille nykypäivänä sille sen tyylille. Tai nauroi silloinkin ihan niin kuin omaa settiä. Kukaan ei ole ikinä tehnyt mitään samanlaista sekoilua, mitä se tekee. Mutta jos kiekko jää, niin se jää. Kaikilla on vähän se oma juttu. Ei silloin väliä, miten se kiekko jää. Olisi vähän nopeampaa liikettä tarvinnut YV:llä. Niin. No joo. No ehkä, mutta ihan, siis mun mielestä toi YV oli ihan hyvä. Ainakin mulla oli semmoinen fiilis, että koko aika luotiin uhkaa, kun pyörittiin alueella. Mun mielestä se on tärkeää. Ei tuntunut semmoiselta näennäiseltä. Mutta joo, vähän jäi liiken välillä. Se on ihan totta.
5 minuuttia kellossa. Sieltä ei saa mennä. Kyllä pitää veskarille aina antaa noin laitakuudit vaan. Meillä on kyllä hyvin saada blokattuakin noita kauimpia vetoja. Ja nyt aukeaa. Nyt aukeaa meille tilanteet. Tsekki ottaa enemmän riskiä. Hyvä haku Merelältä. Loistava. Tosta olisi voinut vihaltaa, mutta Tsekille jäähy. Mun mielestä Björniseltä vedettiin vähän jalat alta kyllä. Ja Hämeenaho. Onko ratkaisu siinä? Ai että oli lätti. Toi on muuten nykyään maalintekijän ratkaisu. Sivuttais liike pöksyistä. Siis NRissä tullut varsinkin viime vuosina ihan super niinku käytetyksi toi. Mistä sujahti? Hei, se oli siinä. Me ollaan semifinaalissa. Tuokaa Kanada. Tuokaa Kanada. Tuokaa vaan se Kanada. Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle! Se on isku maaliin! Oli kyllä hieno. Mutta toi on oikeasti, mitä mä äsken sanoin, siis toi on lisääntynyt mun mielestä NRissä ihan sikana toi, että maalintekijät osaa niinku hakea tonne pöksyihin ihan peruskuteinosta tosta niinku sivuttasliikkeestä. Toi on niinku todella ärsyttävä veskarilla. Tsekki lomille, jep. Mikä sun horoskooppi on? Onks täälläkin tämmösiä horoskooppia äijii? Mä oon kaksonen. Mä oon aika varma, että mä oon kaksonen. Se kertoo aika paljon, että mä en ois varma. Mun mielestä mä oon kaksonen. Sehän näkee sit, mä oon 25.5. syntynyt. Eikö se oo kaksonen? Maksetaan ne kalavelat sieltä olympialaisista. Jep. Ei oo Nathan McKinnoni laittamassa voittomaalia pelin lopussa. Pitämässä mailaa. Ottamassa boksia siitä niin. No niin, mikä siellä on tilanne siellä Kanadan pelissä? Onko se vielä 2-0 chatti? Siellä on 4 minaa jäljellä. Siellä on muuten tulossa 0 peli Gravesilla. Kanadan pöntössä. Siis Jenkeillä on enemmän vetoja hei kuin Kanadalla. Gravesi 34 torjuntaa 0 peli. Siellä on muuten tulossa Fantasy aivan käsittämättömät pisteet, jos jollain on Gravesin maalissa. Mutta on muuten Celebrinilläkin tulossa mulle Fantasyin nimittäin voittomaali. Väh. Kolme minuuttia. Rahantuloa ei voi estää! Ai että. Lisää Seppo. Hyvä haku Markkovilta. Niillä Vainio, iso kiitos 1 eurosta. Ai tulostaulu, totta. En laittanut vielä 4. No niin, ei nyt voidaan tehdä ihan mitä vaan. Ei vaan turhia riskejä, niin tää on hoidettu tää match. No. Siellä tsekkipelaaja laittaa laitaan, sit nostaa kädet ylös, kun ei siellä ollut kukaan. Ei helvetti. Kaksi minuuttia jäljellä. Rahantuloa Ja ei voi hintsaa. estää! Herra Jumala. Lenni ja Helenius on kyllä hyviä lupauksia Suomesta. Niin jo, Hentsa, ihan parhaita. Ihanaa, että meillä tulee tommosia sniperihenkisiä pelaajia. Iso kiitos Hentsa jälleen kerran 250 sentistä kaikista Donapestas livessä. Sairas meininki. Mutta mä tykkään jo. Ei meillä, ja Suomelle ihan liikaa tommosia raitin niinku snipereita on nimittäin ollut. Että kyllä mä Heleniustakin pidän enemmän sniperina ehdottomasti. Ja lisää muutenkin musta tuntuu, että nyt niinku meillä on jotenkin meillä on muutenkin nyt hyviä junnuja tulossa. Ehkä niitä pakkeja edelleen. Musta tuntuu, että hyökkääjiä taas tulee aika kivasti. Veskareetkin on Saarista, Rimpistä. Suomessa on onko se Ahmajärvi? Tai Bluesissa. Bluesin junnuissa, tai anteeksi Kiekko Espoo. Ihan sairas 16-vuotias. Pelasi 16-vuotiaan U20-finaaleissa pelejä. Vai 17-vuotiaan.
Oli U18 kisassa Suomella. Veskaretkin on hyvin, mutta onko pakkeja Suomella? Siis aina meidän heikkoudet on ollut mun mielestä puolustajat. No ehkä silloin, kun mä olin niinku ihan tosi junnu sillä, siis tyyliin niinku Torino, Vancouver, kun oli Timosta ja Saloa ja Nummista ja... Niin silloin taas pakista ollaan ihan hyvä, mutta... Kiviharju. No mut ei Kiviharju ole mikään huippuprospekti. Se on semmonen OK-prospekti, mutta kyllä se niinku... Kiviharjulle ehkä se pelijäly löytyy, mutta mä en ole ollut vakuuttunut sen liikassa enkä noissa junnupeleissä. Pulju taistelee vielä. Suomi on ollut aina lähtenyt puolustuksessa. Niin. Ja varsinkin, siis puolustavia pakkeja on nytkin. Puolustavia pakkeja on. Mutta niinku nimenomaan kiekollisissa pakeissa. Se on rasittu. Meidän pitäisi välillä laittaa junnus niitä taitavia äijä sinne puolustukseen. Puolustajat on tärkeämpiä ja tärkeämpiä koko modernissa jääkiekossa. Mutta Suomi voittaa Tsekin 4-1. Tuokaa Kanada, tuokaa se olympiarevanssi. Kamo, Pendolkaa kädet taskus. Pendo on herännyt näihin playoffeihin. Kamo! Mitä mieltä chatti? Hei, GG-chatti, just näin. Upea lähde. Mitä mieltä pelistä? Eihän tässä niinku rehellisesti ollut mitään jännitettävää. Tsekki laittoi vähän meidät tiukoille tuossa ekas kympissä, täytyy sanoa tuossa kolmannes erässä. Et se täytyy kyllä sanoa, että siinä pari tolppaa olisi kääntynyt, niin tästä olisi voinut saada peli vielä, mutta oltiinhan meidän yö ja päivä parempia. Varsinkin 2 ensimmäistä erää. 3. nyt ei ollut mikään vakuuttavin, mutta 2 ensimmäistä erää niin tosi hyvä. Mun mielestä Annunen oli hyvä. Paljon roustatte Annusta chatissa. Mun mielestä Annunen pelasi hyvin. Ja kuka antoi Tsekin coachille kiekon? Mitä? Kyllä Suomella on Heiskanen, kyllä, mutta kun se on 1. Rahantuloa ei voi Tarvittaisiin enemmän kuin 1. 6-7 oot kyl kova jätkä velibanaani. Tuliko Sikseven läpällä? Iso kiitos Peppi 2,50 €. Peruspelillä helppo voitto. Niin, tää oli samanlainen, mitä meillä oli monipeli tuossa runkosarjassa Latviaa, Saksaa vastaan. Et hallittiin vähän niin kuin koko peliä, voitettiin sillä 3 maalilla. Kyllä Tsekki jonkun verran paikkoja sai luotua, mutta ei mitään vaarallista. Ja onneksi me ei lähdetty siihen jäähysekoiluun. Kyllä Tsekin YV näytti siltä, että se silloin olisi voinut vähän enemmänkin kiekkoilla häkissä, jos me oltaisiin vaan päästetty. Katsotaan kuka meidän pelaaja. Player of the game vielä. Heittäkää chattikin viimeisiä kommentteja vielä chattiin. Kai me katsotaan Sveitsi-Ruotsi-peli. Ei tule valitettavasti kisastudioon muista peleistä, mutta kyllä pitää itse katsoa se. Sitten tulee kyllä hyvä peli. Ja mä oon kattonut Ruotsia. Mä oon kattonut Stemberin chatti. Stember on ollut hyvä kisoissa. Toronto oli ykköspikki drafti. Mä oon skautannut. Mua harmittaa, kun mä en pysty vertaamaan sitä McKennaa. Mutta Stember on ihan helvetin hyvä. Niilo Vainio, hei, iso kiitos 1 €. Come on. Ja koko aika tulee. Come on, boys. Vieläkö jengi on sitä mieltä, että Annunen No kun vaihtoon? tämän mäkin haluaisin kuulla. Aksu Lepistö, iso kiitos 2,50 €. Nimenomaan. Vieläkö jengi huutaa, että Korpisalo maaliin? Mun mielestä Annunen oli erittäin vakuuttava tänään. Pari tolppaa pelasti joo, mutta siis Annunen oli loistava. Semmoinen 8-9 peli Annuselta. Sekin on iloinen, kun Stemper tulee Torontoon. Mä luulen, että ne ottaa McKenna. Edelleen mä oon sitä mieltä, että niitä pitää ottaa se McKenna. Mutta jos Toronto nyt saattuu ottaa Stemperin, niin en mä nyt niinku tuolla ympäri kyliä riehu, että mitä Toronto tekee. Koska joka ikinen kerta, kun mä oon kattonut Stemperin, niin mä oon ollut vakuuttunut. Junnukisoista lähtien. Connor Brown 3-0. Noniin. Kanada, bring on Kanada. Ei päässyt Matthew Tatsa 3 klubiin, mutta kyllähän me nyt tiedettiin, että toi tulee vastaan toi Kanada semeissä. Se oli tiedossa. Ja kun hävittiin Sveitsille, niin me otettiin se. Otettiin se vastaan. Tiedettiin, että tää tapahtui. Latvia tai Norja on kyllä. Hetkinen, miten se menee muuten, jos Sveitsi häviäisi? Tuleeko meille silti Kanada? Ei kai. Onko se riisiidi silloin? Jos Sveitsi häviäisi. Voiko se olla, että meillä tulisi Norja tai Latvia? Ei kai. Jos Ruotsi voittaa, niin Kanada voittaa kohtaa Ruotsi. Okei. No niin, eli jos Ruotsi... No sit me toivotaan Ruotsin voittoa.
Siis tiiäksä, siis totta kai, siis turnauksen voiton kannalta me toivotaan, että Ruotsi voittaa Sveitsin, mutta viihteen kannalta Kanada semeissä ja Sveitsi finaalissa olisi ihan käsittämätön. Huhhuh. Hei, heittäkää vielä, mä lähden nyt tästä veke ihan kohta, mutta heittäkää vielä tulosveikkauksia illan matseihin. Ketkä menee jatkoon ja maamme laulu. Pitäisi olla Finlandia edelleen, mutta sytyttää. Mä nyt ikävästi klikkaan maamme laulu aikaan poistan lähetyksen. Crosby 4-0. Noniin. Okei, mä heitän vielä omat veikkaukset. Eli, no mä sanoin aikaisemmin Sveitsi 5-2, Latvia, Norja on vaikea. Mä sanon, että Norja yllättää. Norja voittaa 4-3. Norja on pelannut aika isomaalisia otteluita. Sanotaan, että Norja voittaa. Olisiko Luukkonen ollut Suomen ykkösmaalivahti olympialaisessa? En usko. Mutta se oli kyllä hyvässä vireessä silloin, sen mä muistan. Jengi heittää Norjalle 6-0 Ruotsi, Norja, Sveitsille 3-2, Norjalle 5-1, Ruotsi 3-2, Sveitsi 4-0. Täytyy toivoa, että Ruotsi voittaa Sveitsin, ei tule Kanadaa vastaan seuraavaksi. Niin, toivotteko te chatti sitä helpointa reittiä? Kysytään chatilta. Toivotteko te sitä, että Ruotsi pudottaa Sveitsi? Kumpaa toivotte? Onko Kanada semeissä ja Sveitsi finaalissa? Vai? Latvia, Norja. Mua kiinnostaa, mitä te laitat. Latvia, Norja semeis ja X-finals. Noniin, katsotaan. Siellä on nyt äänestys. Mä oon rehellinen. Mä haluun nähdä Kanadaa. Mä haluun nähdä Kanada semeissä ja Sveitsin finaali. Se olisi hieno kulta. Huhhuh. Siinä olisi fiilistä. Olisi enemmän sytyttävää, jos se olisi helpompi semifinaalipeli. Niin, no mä ymmärrän, että te vastaatte ton. Toi on se, että voitto tai kuolema, me halutaan voittaa tää turnaus. Sen toi on se vastaus. Totta kai pelaajatkin toivoo tota. Totta kai. Mä mietin ehkä enemmän viihteen kannalta jotenkin tätä. Missä on äänestys? Siellä on chatissa äänestys. Okei, 65% sanoi, että Latvia, Norja semeissä ja sitten kuka ikin tuliskaan sitten finaaliin vastaan. Olisiko se sitten Kanada tai Ruotsi? Joo, Kanada tai Ruotsi tulisi sitten finals. Olisi kyllä, no kyllä sekin sytyttäisi. Sitten kuvittele jotain Norjaa vastaan MM-semifinaali. Se olisi muuten ihan käsittämätön. Mut hei, chatti, kiitos paljon kun katoitte. Iso kiitos, Come on Suomi. Ja iso kiitos hei donateista tänään. Ihan käsittämätön määrä. Varsinkin Hentsäboille. Iso kiitos. Noniin, hei, ei mitään. Palataan lauantaina semifinaalissa. Ja ei mulla muuta. Kiitos kun katoitte ja lauantai.